Yle Areena liveen, jossa Doc Ventures on jälleen keskellä kovaa kamppailua. Tänään puhutaan miehestä, joka oli monenlaista. Hän oli vaikuttaja ennen somea. Jätti ääni kuningas eduskuntavaaleissa. Menestynyt nyrkkeilijä ja vaikka ja vallan mitä. Toni Viikinki Halme ei jättänyt ketään kylmäksi. Halmeen elämäkerta Dokkari löytyy jo nyt Yle Areenasta ja tuttuun tapaan klo 21.00 öö, Yle TV1. Ja tämä talkshow tulee jälkilähetyksenä Dokkarin jälkeen. Nyrkkeilystä halmeesta ja ihmisen kyvystä tehdä sekä pahaa että hyvää. Siitä puhutaan nyt seuraavan puolentoista tunnin ajan. Nyrkkeilyn, valmennuksen, taiteen, ja politiikan asiantuntijoiden kanssa chatti on käynnissä koko ajan, eli sulla on nyt puolitoista tuntia kokonaista aikaa osallistua keskusteluun ja lähettää tänne kyssäreitä. Kyllä kohta esiteltävien loistavien kellarikumppaniemme. Lisäksi tärkein vieras olette tietenkin te hyvät Osallistukaa perinteiseen tapaan yhteiseen keskusteluun dogventures Ventures chatissa tänäänkin. Löydätte chatin tietenkin osoitteessa chat.yle.fi kautta Doc Ja tässä on siis luvassa todellakin 30 ylimääräistä minuuttia, eli lisää vastinetta sille yleverolle. TV-lähetyksessä ei ole enää live-chattia, eli jos katsot minua juuri nyt sieltä lineaarisesta lötkäreestä, niin ei muuta kuin Twitteriin vaikkapa. No niin, tervetuloa Leffa Klitsuu, arvon asiantuntijat. Kiitos. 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 Ei sä oot nyrkkeilijä. En ole enää. oli nyrkkeilijä, totta. <coughs> Joo. Kyllä, olin sen. nyrkkeilijä, se on <coughs> hieno olin. tapa aloittaa kirja. Olin nyrkkeilijä. <coughs> olin kerran nyrkkeilijä. <coughs> tapasit sä Tonia koskaan nyrkkeilypiireissä? Äh, tapasin, joo, mutta mä oon silloin ollut reilu kaksikymppinen, eli mä en tiedä, jos puhutaan millainen ihminen hän oli, niin mä ehkä tämän ikäisenä ajattelisin eri lailla, mutta, mut silloin mä tapasin useitakin kertoja ja tuli ihan pitkän automatkankin hänen kanssaan ja, ja tota, mun silmin niin Toni oli lempeä ja jopa herttainen, hmm. tosi nopea älyinen kaveri. Mm, et mä koin, Siinä oli jotain jopa semmoista niinku turvallista, mutta sitten sama sekunnissa, kun sinne tuli joku ulkopuolinen tai lehdistön kuuluva tai jotain, niin hän muuttui täysin ihan eri ihminen. Niin, Eli, Tonilla oli monta roolia. Niin. Rooli lähti heti päälle, kun oli enemmän yleisöä. Niin, suo, suoja tai rooli, mikä olikaan, joo. Mielenkiintoista. Jaakko, sä oot kamppailulajivalmentaja. Minkälaisella silmällä valmentaja katso urheilija Toni Halme? Tonihan mä en ole koskaan valmentunut, vaikka sä monesti <laughs> nähnytkin, mutta mut, kyllähän Tonista huokuu itsevarmuus ja röyhkeys ja rohkeus. Ja se, minkä hän teknistaidollisesti ehkä häviää, niin sitten fyysisellä voimalla ja itse riittosuudellaan korvaa. Et, et poikkeuksella, niin varsinkin suomalaiseen hei urheilukenttään. Mm. Kuinka moni suomalainen sanoi, että mä tuun voittamaan ja tekee sitä tätä ja tota, me tulla tekemään se parhaamia ja katsotaan, mihin se riittää. <laughs> kyllä. Poikkeuksellinen mies, <coughs> kyllä, siinäkin suhteessa. Jukka, sä oot entinen nyrkkeilijä. <coughs> Missäs päin mä olin täällä? Mä olin siellä. Niin, sä oot tehnyt työtä myös päihdeongelmaisten kanssa. Toni Halme oli molempia. Näkyy se, näkyykö se Tonista heti ensi kohtaamisessa? Mm. Kyllä mä, niin kuin näin, ensi näinhän ensikohtamista lähinnä nyrkkeilijänä, en niinkään päihdeongelmaisena. Mutta toki, että pian sen jälkeen sitten, kun se nyrkkeily oli jo jatkunut, niin siihen liittyi mukaan kaikkia näitä lieve, muita, muita ilmiöitä. Ja tietysti kaikkihan sen näkivät. Kiinnitin siihen huomiota, kun kuitenkin jo tätäkin teemaa itsekin sivunnut siinä moneen kertaan, niin Katoitse näitä asioita, mitä ehkä muut ei nähnyt. Moni nimittäin dokumentissa ajatteli, että se tuli aika yllätyksenä. Ei se tullut yllätyksenä. Tietysti itse, kohdalla mä itse raitistuin 98 ja, ja tota, ennen sitä niin usein voittoja juhl juhlittiin rattosasti ja, pitkää pitkään. Ja, ja tota, kohdalla se, se jatkui se juhliminen sitten koko ajan ja, ja mä itse sain, pääsin eroon alkoholista ja huumeet ei koskaan ollut mulle, mulle mikään kysymys. Että Mä kokeilin kerran pilveä yhden kesän. Silloin kun pilvi tuli takaisin Suomeen 8, 80 luvun joskus 80, 79. Mä yhden kesän kokeilin, mutta se ei ollut muu juttu. Että iso karvi ja oli sätkä sormien välissä ja sitten se pitäisi nyrkkiä, niin ei se sovi yhteen ollenkaan. <tuhu> <tuhu> oli siihen saman tien se pilvi pois. Ja... No Toni oli vähän muita vitami vitamiineja sitten omassa elämässä ikävä kyllä. Ja, ja tota, se, se oli ihmisenä, äh, se ei hakenut, ei hakenut apua mistään. Se koki niin, että hän ei tarvitse apua. Että hän pystyi klaaraamaan tämän asian. Ja niin, niin, ikävä kyllä. Ei, te, ei tämä Toni Halmi ole ensimmäinen, joka ei klaarannut. Näitä urheilijoita on paljon tämmöisiä, jotka ikävä kyllä ei ole klaarannut tätä hommaa. mulla kävi siunaus siinä, että mä pääsin eroon sitten 1998. auttanut paljon ihmisiä raitti raittiin, raittiin se elämä. Se on erittäin hienoa ja todellakin. Mm. Karu on urheilu siinäkin mielessä, että monesta eri lajista kyllä samanlaisia tarinoita kyllä paljon. ihmisistä kuullaan. Täällä Doc Venturesin klitsussa kuullaan tänään muuten myös muita asiantuntijoita videohaastatteluissa. Otetaan yhteys Dokkarin tekijöihin ja tänne sohvalle istuu istahtaa myöhemmin myös politiikan moniottelija, tietäjä, entinen peruspomo ja ministeri Timo Soini, joten pysykää kyydissä. Niin näitä vieraita voitte kysyä mitä tahansa. Ask me anything hengessä. Me luvataan vastata ensimmäiselle vieraalle osoitettuun kysymykseen välittömästi pian nähtävän lyhyen viikinkidokkaripotpurin jälkeen. Ja pidemmän tekstin ystäville ollaan tänäänkin valmisteltu verkkoklitsuun, eli sinne yle.fi kautta erikoisherkkuja. Ja sinne pääset esimerkiksi niin, että tähtäät puhelimessa kameralla tämäkään oikein suoraan kohti ruutuun nyt ilmestyvää QR-koodia. Ja siellä pääset herkuttelemaan esimerkiksi meikäläisen kolumnilla tai Jantsu Jokeliinin mainiolla analyysillä Toni Halmeesta. Siinä Jokeliin kysyy, oliko Toni Halme ristiriitainen hahmo, niin kuin usein sanotaan, vaiko sittenkin vain todella selkeä ja yksiulotteinen. Pankaa sinne chattiin vielä kysymyksiä tulemaan vieraalle. Ainakin Halme ehti tehdä paljon, kuten Viikinki-dokkarissa käy ilmi. No edelleenkin mä olisin olla maailman vahva. kuka mies ei haluaisi? Jos kaikki jos yhtä oikeudenmukaisia ottaisi teostansa vastuun niin kuin minä, niin taisi tosi hieno maa elää. Mä tiedän minkälaista olla heikkoja, pieniä ja, ja köyhä, tai siis mä sain tarpeeksi Tämä Mä nyt on aika panna sit hantti, että se oli joko tai. Se oli jo varmaan 17 sanoa, että kyllä mä tästä lähden jenkeen, heti kun mä pääsen tästä paskamaasta look at this sight! The Viking from Halinska Finland! Mä tiesin, kuka tämä kaveri on, ja mä tuon läski lässuttaa tämmöistä paskaa, että totta kai mä otan haasteen vastaan. Mä sanoin, että ei mitään. Tuohon vaan, ota tiikot noin. Vedä päällä sitä. Ai, ai, ai. Sillä oli kyllä pokkasia pakko myöntää. Se katteli yleensä uusi. Haistakaa kaikki vittu me rukoilemme. pelastettua mies, herra. Toni Halme on valittu aset tälle kansalle, herra. Aluksen se oli niinku leikkiä, että niinku Tonista kansainvälistä, Kunnes leikistä tuli totta. Onko niin, että Toni Halme tekee likaisen työn ja puhuu rumia ja puolueen viralliset puheet, kuten täällä studiossa <coughs> ovat siistejä? Ei kai me nyt tämmöisiä pelureita sentään olla. Oletteko perussuomalaisille ja lähes Jumala, kuten Vennamo aikana? Mua ei voi verrata fasisteihin ja rasisteihin ja myöskään Vennamoin. Toni sanoi joskus, että jos hänen hauvikset pienenee, hänen pää ei kestä sitä. käyttörikoksista. Miten kommentoit asiaa? Tuli vähän mokailtua. Se on ollut se hetki, kun mä oikeasti ajattelin, että kaikki päättyy nyt on oikeastaan aika vaikea sanoa, että kumpi on kovempi homma, menestyminen vai lopettaminen. Jos ette ole vielä katsonut Dokkaria, käykää yteröimässä se Yle Areenasta. Mutta nyt meillä on yllätysjuomien aika, jotka Riku on valinnut tänään. Mä en yhtään tiedä, mitä täältä löytyy. No, minä Minäpä paljastan. Mm uh -huh. maljat nostetaan nyt ö, tonin erikoisjuomalla, eli treenijuomalla. Drinkkiresetti. E, 10-20 kananmunan valkuaista ja purkki säilyke, ja tehosekotti Se on sit siinä. Näitä Toni veti massakaudella ö, yhden päivässä. <laughs> siis sellaisen, että siinä oli todellakin 10-20 kananmunan. Tässä nyt on se jaettuna <laughs> jonkin sun treeni aikoina? Veritkö tämmöisiin drinkkejä? <laughs> äh, <en. laughs> Vedetään nyt. Kerran tarjotte. Kiitos. Mä kävin mutta katsoa, no. että YouTubessa äijät kävi jo tekemään tällaisia. Otitte ekat hatsit jo siellä. Todellakin tehtiin, joo, <laughs> mutta siinä me mokattiin nimenomaan tässä YouTube- ja TikTok-videossa. Me laitettiin vahingossa myös ne keltuaiset messiin, että se ei ollut ehkä ihan niin terveellinen. Mutta haluttiin nyt korjata tilanne ja tarjota nämä oikeanlaiset juomat. Eli ei muuta kuin Chin chin. chin ja ei se tuu sieltä. Kerta kaikki. Muuten hyvä. Pitääkö se lusikka Muuten hyvä, joo. Ei, niin, mm. no. kaanoin, kun se joka lähtenyt, mm. Tuli mm. pieni kananmuna. Ei, tää paha on. Joo, joo. Piilis. Hyvä, Piilis. Hyvä, Ei. On. Ihan jeppi. Yllättävän mutta, hyvä, hyvä. hyvä. Joo. Hyvää energiaa. Jaksaa puhua. Noin. Tässä on Timo Soinille yksi, mutta pitää varmaan tuoda pilli. Mm. Mä hei, lupasin kysyä chatissa ensimmäisen kommentin, ja tännehän se on jo tullut. Noniin. Onko Toni Halme tänä päivänä mahdoton hahmo? Näin. Erittäin hyvä kysymys. Näin kysyy parasta asiaa. Mitä sanotte? Ei tietenkään. Siin mun mielestä nykyaikainen maailma on täysin auki. Et Toni on ehkä ollut siinä mielessä ja et, että et hän on sanonut ihan todella karkeita mielipiteitä. nyt hän niitä huutaa kaikki. Melkein mm. teidän lippiksetkin puhuu sitä kieltä. Et, et, et jos Yhdysvaltain presidenttikin pystyy sanoa ihan mitä tahansa, mitä Toni Halmekin on sanonut, niin, niin, ei se niin, Tänä päivänä hahmoa. ei voi ehkä shokerata samalla tavalla. Mm. Ja, ja sitten myös, että moni huutelee, mutta kukaan ei ole sen asian takana tai oikeasti niin kuin laita itsensä liikoon, niin kuin Toni teki. Niin, tämä on, on kiinnostava näkökulma. Se on siirtynyt vaan sosiaaliseen mediaan tämä. Niin, ja siinä voi kaikki Tör, nimettömänä niin huudella. Mm. Niin, omalla nimellään ei ehkä ihan samalla tavalla. Mutta Donald Trump kuitenkin edustanut hyvin paljon samankaltaisia ääriarvoja? Ja niin kuitenkin Yhdysvaltain presidentti. Niin kyllä hän kyllä. ihan omalla nimellään teki, teki hyvinkin kärkeviä sanontoja. Joo, ja munhan tämä hawaii on viittaus yhdysvaltalaiseen alt-right-kulttuuriin, jossa tätä samantyyllisiä läppiä lentää ja varmasti paljon pahempiakin. Mutta täällä on muitakin kysymyksiä, mutta ei kysytä niitä kuitenkaan nyt. Voitte laittaa näitä kysymyksiä ja viestejä koko illan. Timo Soinikin tulossa. Silloin tosiaan varmasti enemmän myös politiikasta voi kysellä. Ja puhutaan silloin myös siitä, että nyrkkeily ja politiikka yhdistää aika moni asia, nimittäin ainakin häviö ja voitto, menestys ja luopuminen. Mutta ilman tätä dokkariakin voi halmeesta sanoa näin. Hän oli ylilauta ennen, ylilautaa ennen internettiä ja influenssari ennen somea. Puhu hauskasti, mutta törkeästi. Oli väkivaltainen puolisoan kohtaan, toisaalta moni on nähnyt hänessä myös kaltoinkohtelijoiden puolustaja. Niin, aloitetaan keskustelu siitä, mistä Halme ensi alkuun opittiin tuntemaan, eli kamppailulajien osaajana. Toni oli ensin showpainia, mutta siirtyi sitten raskaan sarjan ammattinyrkkeilyyn. millainen lajivaihtohyppy tällainen on? No onhan se aikamoinen, että showpainihan on näytelmää ja tarinaa. Eikö hukka ah oikeat? Ei, niin, mäkin aina luulin. Eikö Mutta sitten kun jätetään ne trikoot ja näyttävät roolit, ja sitten siellä vastapäätä onkin mies, joka lyö tosissaan. Mm. No on se ihan erilaista. Tonille se tietenkin se transitio sitten lopulta onnistukin. Että hän kuitenkin lunasti paikkansa nyrkkeilijänä. Mutta on se nyt ihan eri, eri homma. Se on vähän sama kuin, otetaan tuosta joku elokuvanäyttelijä ja sitten sille laitetaan oikeasti hanskat käteen. Niin, niin Ei se nyt ihan... Heti Stalloneltakaan välttämättä kilpanyrkkeily onnistuisi. Tonilta se ehkä onnistui senkin takia, että oli raskas sarjas, jossa on odotetaan tyrmäyksiä monesti, maksetaan siitä, että isot miehet lyö. ja siellä yleensä pystyy ehkä eri tavalla ymmärtämään sitä nyrkkeilyä, joka on hiukan hitaampaa ja vaarallisempaa kuin pienimmissä sarjoissa. Ja silloin tämä ehkä ei niin taitava ottelutyyli, tai no sanotaan, että ihan nyt on niillä hirveän isot edellytykset ollut niinku nyrkkeilijänä, mutta hän osasi kuitenkin myydä sitä hahmoa hyvin ja, ja yleisö valitsee hyvän ja pahan välillä. Ja se on tärkeää, että on se rooli, mutta kuitenkin hän on jollain lailla tosissaan otettava nyrkkeilijä ja, ja tota, siellähän sattuu ja tapahtuu. Tuo totta, siis itsekin tällä ihan kun käynyt katsomassa vaikka jotain GB-turnausta jossain, jossain, urheilutalolla ja, ja nähnyt sitä nyrkkiä, mä ihan pihalla, että mitä, mitä toi voitti? Musta mm. näytti ihan eri, mutta kun pisteethän lasketaan siinä, siinä tietenkin sen nyrkkeilytaidon ja, ja osumien ja mm -hmm. muiden mukaan, niin siinä saattaa, että just nimenomaan sitä on vaikea seurata. Sen sijaan mm -hmm. raskaassa yleensä kyllä aika hyvin on selvillä, että mitä tapahtuu. On, ja, ja sitten kun tosiaan Tonjalla oli vastustajia, vaikka kuten Jukka, joka äh, lyö lujaa ja osuu ja osa nyrkkeillä, että se ei ollut sillai... Eihän päästä mitään aina helpolla. Mutta lajinvaihdosta tuli mieleen, että Tekisi koskaan mieli Jukka vaihtaa itse siihen showpainiin. Ei, ei, sitä ei koskaan tehnyt mieli. Et jos mä olisin näyttelijä, niin mä voisin alkaa näyttelemään, mutta en mä sitä showbinaa, mä en pidä, pidä. oikein... Kuuluu kaikki kunnia heille, mutta mä en arvostanut sitä. Sillä tavalla ei mun tehnyt mieli koskaan alkaa mä... ei, ei, sitä ei tehnyt. Ei mieltä. lähtenyt. Mitä se, Eva? S sulla varmaan olisi isot rahat tarjolla tuolla Jenkeissä, kun lähtisit showbinaan. Niin, no, rahan takia tätä ei kyllä voinut ei. tehdä koskaan, varsinkaan naisen. <laughs> <laughs> se ei <laughs> kyllä ole se ollut. Niin, mulle se on ollut jotain ihan muuta ja, ja tota, mulle se on ollut kyllä urheilu ja... Kyllä ja taidetta ja mitä se on. <laughs> Kaikkea niin. semmoista, mutta ei, ei sitä teatteria. Toniha, he... niin, Tonyha oli mm. ensimmäinen UFC-vapaa ottelija Suomesta. Veti matsin vuonna 1997 Joo. Joo. ja nythän vapaa ottelu on yksi suosituimmista kamppailulajeista. Mikä ihmisiä kiehtoo just siinä? No vapaa ottelun nousuhan perustuu tähän kysymykseen, että kuka voittaisi kenetkin. Mm. Et, et tulee karatekaa ja sitten tulee nyrkkeilijä mm. ja tulee painia. Se on lähtenyt siitä, 90-luvun alussa, mutta nythän se on tietenkin tullut omaksi ja kaikki osaa kaikkea. Mutta silloin, kun Toni otteli siellä tapahtumassa UFC 13, olisiko se on tullut 97, niin, niin silloin siellä vielä nähtiin ottelijoita. Toni Halme, nyrkkeilijä, vasta Randy Couture, joka oli painija. Ja se nyt ei kauaa kestänyt, kun Toni osasi show showpainia ja se ei ole oikeaa kamppailua. Ja sitten toinen osa, sehän kuristi Tonin saman tien, mutta kyllähän, Hapetti menemään. Joo, joo, <coughs> mutta mut eihän siis ton ihan siinä sanoa, että tuo Smurfi oli mua parempi. <coughs> ei siinä ollut se, <coughs> se oli ihan niin kunniallinen temppu, mutta mut hei kova paikka no se on. Et, et sä koskaan oikeasti tollasessa sä, to, sä tilanteeseen, mikä on sulle vieras. Ja se olisi itselleni ja aika monelle muullekin ylitse pääsemätön. Varmasti haaste, mutta ei se Tonille ollut. Toni, tos... Se vaatii aikamoista rohkeutta. Sä puhuit, Eeva, tosta raskaasta sarjasta. Mm. Se on kuitenkin, eikö se ole laji, jossa periaatteessa yksi isku voi tappaa sut? Se voi tappaa. Joo, raskas sarja ja kaikki muutkin sarjat. Et aina, aina kun lyödään, niin siinä on jokainen, joka menee nyrkkelykään, niin tietää, että siinä voi kuolla. Näkyks, voi olla, että mielestä... mä tapan toisen. Näkyykö se sun mielestä Tonista, että, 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 että se oli valmis siihen? En mä osaa sanoa, näkyykö, mutta kyllä mä ihan varmasti oli käynyt ajatukset läpi. Että kyllä mä uskon, että jokainen käy, käy läpi. läpi. Se vaatii sen. aika paljon ihmiseltä kyllä. Joo, ja sit, sit mä en tiedä, että kumpi on vaikka Tonin kaltaiselle <coughs> ihmiselle pahempi se, että kuolee tai tulee tyrmätyksi, koska siinä on sitten just se häpeää, mistä oli puhe, että, että hänellä on ollut vaikea niin kuin kestää häpeää lainkaan, ää, nöyryytys, kaikki näkee, että sä et osannut, sä et kestänyt, kaikki se, se on myös paha paikka. Että siinä ollaan kyllä tosi paljon aina, kun mennään sinne kehään. Mutta on se kyse mistä tahansa kamppailuurheilulajista. Se on kuitenkin price fighting ammatti mistä maksetaan. Ja, ja se on oikeastaan ihan... Tai sam... ei makseta. Niin niin, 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 but, <lostaa> niin, niin. Se, se, se on se <lostaa> toinen puoli, että et, et epärehellisyyttä nähdään paljon. Mutta mut Toni Halmehan on mun mielestä ilmentymä tästä price fighting ilmiöstä Hän on erittäin mielenkiintoinen ja myyvä hahmo. Niin kuin mm. Muhammed sanoi aikanaan, että... Toiset, toinen puoli tulee katsoa, kun hän voittaa, ja toinen puoli tulee ja. hän äh, häviää. Mutta kaikki ostaa liput. Toinen niin, Toni sanotaan saman ja toisen Suomeen. Se toisi palan Amerikkaan siinä suomalaisia urheilukenttään. kyllä semmoista rohkeutta pitää arvostaa, vaikka hänen mielipiteitään ei, ei välttämättä jaa. Niin ja sitten myös se, että tosiaan laittaa itsensä likoon, että et, yleisö aistii sen. Se aistii, että milloin se nyrkkely on tosissaan ja mm. tekee kaikkeensa, laittaa niin on, on sydämellään siinä pelottomasti. Osa tai ei. Osa, osa eikö nimenomaan, ja hän osaa sen, hän osaa mm. myydä itsensä, hän osaa laittaa itsensä peliin. Niin Jukka, sä oot otellut Tonian vastaan kaksi kertaa. Muistellaan salkuun hieman sitä ensimmäistä. Mä tiedän, että hän nyrkkää, mä ymmärsin, että hän Mutta sitten saako lehdissä, lehdissä kertoa kaikenlaista, että hän haluaa tulla Suomeen nyrkkelemään ja haluaa ottaa, ottaa mun kanssa ja katsoa, kuka on kuka ja kuka on oikein mestari. Mä oon tuommoinen läski paskaa, että totta kai mä otan haasteen vastaan. Mielenkiintoista nähdä. Toni Halme, ky nyrkkeilyt kymmenen kuukautta. Ja hyvät katsojat, tämä on kymmenen erän ottelu, mutta kestääkö se niin kauan? Ja siinä kyllä lähti Toni Halme täysillä liikenteessä. Joo. Siinä tuli kuin ammattilaispainia konserraali. Tiedätkö, kun pääsit lähelle, astut sen jalan päälle, katso, otat tiikot noin, vedät päällä sit. Ai, ai, ai. Aivan selvästi puske. Tai siinä kävi. Lehtosarja keskeyttää ottelun. mutta Halme ei jostain syystä halunnut pyrkkyä. Jukka, mitä muistoja? No, hyviä muistoja toki tästä ekasta matsista. Ja, tota, halli oli täys, ja vanha jäähalli. Halli. Ja oli kiva mennä sinne, sinne Amerikan autolla ja mennä niin kuin ison maailman tyyliin sinne kehään. Ja, ja tota, se yleisö oli valtava, se oli ihan täys jäähalli. Ja, ja 99 prosenttia katsoista oli mun puolella. Ja se oli tosi makea fiilis. Ne tuli nimenomaan katsoa, että tosi fiilis, niin. He tuli varmaan katsoa, että Toni ottaa pataa ja niin, niin siinä kävi. Toni teki sitten kaikkia koiruuksia, mitä ei kehässä saisi tehdä sen takia, että hän pääsisi poistamaan kehästä omia aloja. Niin, eli mä se alkoi mä kikkailee. Mä heitin, mä heitin ne eka, ekan yläkoukuun sille, olisiko se ollut toka erä vai kolmas etumaisen käden mikä on mun heikompi käsi, se kävi lattiassa. No Lehtosari oli vähän, vähän jännittyneessä tilassa. Lehtosari, joka oli tuomarina, niin ei ehtinyt laskemaan lukua, mutta nyt mä ajattelin, että ei tämä niin hirveä erikoinen kaveri, sit on, kun se mun etumansa, että heikommasta Ja, ja niinhän siinä olisi käynyt, että hän taas viety sitten, mutta hän alkoi puskee puskea päät, tekee kaikkia semmoista, mitä ei saisi tehdä. Ja, ja sitten keskeyttää ottelu vi neljäs, viides. No Ella Hilda kysyy täältä, ö, yhdestä kymmeneen, mm. kuinka paljon jännitti ensimmäinen ottelu? Mm. Kyllä se jännittää. Kaikki maat, siis mä ihan, ihan siis Amerikassa, kun mä nyrkkeilin, samoin Suomessa, varmaan yhdeksän yhdeksän varmaan se. Et ihan kymmenen ky, jännitän, mutta se toi, se, se toi tavallaan se jännitys, toi se latauksen myös. Et jos mä en jännittänyt, niin ei tullut semmoinen, että mitä mä täällä teen, että pitäisi pitäis, saada pitäis, pitäis sellainen kipinä itteen ja se tuli se jännityksen kautta. Mutta se ei ole pelkoa, se on ihan eri asia että se jännitys latasi itse sellaista energiaa, että sitten mentiin kehä ties, että jes, nyt on työt tehty hyvin. Jos muistatte tämän matsin, niin laittakaa chattiin kommenttia, mitä fiiliksiä muistatte. Niin, sitten tuli se toinen matsi. Joo, no eka matsi, eka matsi oli mulle sen verran helppo, että mä ajattelin sit ennen sitä tokaa matsi, mä en valmistautunut niin, niin hyvin kuin olisi pitänyt valmistautua. Katsotaan matsi. pieni Joo, hetki siitä. Jo. Nyt, Seuraava tiedän, Se lähti kunnolla treenaa, mutta se söi itseänsä 120 ja vääs 130 hauiksi ihan vastakohta, mitä on, Oli näin. Toni treenas, vaan tota, kun se tulee. Toni Halme on virittänyt raudanlujat moukarin iskunsa päättääkseen ottelun jo ensisekunneille. täysin pummia ja paskaa ja läskiä sun muutama mä halliin. Ja sitten kun lähin lähdin sieltä, mä olin maailman paras jätkä, mä olin Suomen mestari. sanoit, Jukka, kun toi lähti pyöriin, että ei siinä oo mitään kattomista. Ei, ei mä, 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 oh, ihan sama. Mua... <laughs> ei se... okay, mä oon nähnyt sen, komennut se kaksi vai kolme kertaa tässä matkan varrella, ja ei se muuta mun, mun ajatusta yhtään miksikään siitä. Mitä sä ajattelet? Mä ajattelin sitä vaan, että luojalle kiitos, että näin kävi. Et Tämä opetti käänsi minussa semmoisen elämänvaiheen, että, että mä aloin ajattelemaan asioita vähän toisella tavalla. Ja se, ne, ne, juhlat, ja mitkä juhlittiin ennen, ennen, näitä matseja, niin mä en ollut valmistautunut huolella niin siihen otteluun, niin ne kaikki on historiaa. Ja opetti tietenkin valtava valtavan opetuksen mulle ja opetti, opetti kunnioittaa eri arvoja elämässäni. Ja, se oli hirveä häpeä mulle tietysti, että tämmöinen vanukas tulee ja, voittaa, mutta, että ei tämä ole todellista. Mä mietin, ja se oli himma... kuitenkin oikein nyrkkeliä mä, mä, niin mä, mä No, yhden. en mä tiedä oikein tai väärä, mutta niin mm. mä ajattelin itse, että kävin semmoista Pia itse läpi, että, että, että mä ajattelin, että vanukas tulee ja lässyttää ja voittaa, mut tolla tavalla. Mä kerran käynyt lähteä himasta ulos varmaan kaksi viikkoa, mä olin kotona, mä että en mä kehtaa kävellä ulkoa että jengi näkee, mutta mm. ne katsoo, että mitä ihmettä. No, mutta se, se muutosprosessi ja se, tavallaan se koko, koko muuttuminen, elämä, elämäni muuttuminen sen, sen ottelun myötä, niin oli valtaisa. Ja se toi, herätti sitten, ja herä, toi minussa esiä uusia, ihan, ihan semmoisia asioita, semmoisia arvoja pystyi kunnioittamaan ja arvostamaan, mitä ennen on pitänyt itsestään selvyytenä taikka. Ja tota, sen jälkeen mä kyllä huolellisesti valmistaudun aina otteluihin, niin sen, en, en, ei mennyt koskaan juhlat liian myöhään. Ja tai nukkumiseen menemiset liian myöhään, Että aina, aina oli valmistautunut siitä hyvin, mutta se oli sellainen opetus. Jokaisella meillä on varmaan elämässämme on erilaisia kompastuskiviä ja hän oli yksi kompastuskivi mulle mun elämässäni, mikä käytti voitus mulle. Ja mä oon kääntänyt ne sitten voitoksi itselleni ja, ja tämä oli, oli, mun Via Dolorosa, mutta siitä selvitti. Via Dolorosa? Niin. Onko sulla ajava mitään tämmöisiä vastaavia kokemuksia, jotka olisi syvällisesti muuttanut jotenkin? On paljon. Ei ehkä yksittäinen matsi. Ää, ja mä oon aina niin valmistautunut huolella jokaisen otteluun, niin kuin se olisi maailman tärkein ottelu, pikkuottelutkin. että ei ole, mä aina ajatellut, että mun täytyy harjoitella niin, että mun ei tarvi jotenkin harmitella, mitä tapahtuu. Mutta mut on muita asioita liittyen nyrkkeilyyn ja, ja tota, mitä on muuttanut paljon. Ja jokainen päivä siellä salilla on semmoinen, että sä joudut katsoa itse peiliin, että onks, onks, musta tähän ja kestäis mä, miten paljon niin kestää ja missä mun rajat menee ja, ja, ja näin. Öö, mä ylitreenasin itse amatöörinä niin, että mä menetin kävelykyvin pariksi vuodeksi ja se muutti mua tosi paljon. No se on todella kuulostaa hirveältä. No se oli, se oli hurjaa, kun mä oon ihminen, mä oon tosi kehollinen ja mä oon tottunut ilmaisemaan itteni liikkeen kautta ja, ja mä niinku, Juoksin kymmenen, parikymmentä kilsaa päivässä ja, ja näin, ja, ja se oli mun tapa elää, ja, yhtä, ja mä olin vielä kouluttautunut liikunnanohjaajaksi sen lisäksi, että mä olin nyrkkeilijä, ja mä menetin silloin tavallaan kaikki, mitä mä olin, niin, niin se taas muutti mua tosi, tosi paljon, ja, ja uudestaan sitä omaa identiteettiä, kuka mä oon, jos mä en nyrkkeile, ja, ja, ja mistä mä tykkään, ja, ja mitä mä osaan ylipäänsä. Uh, mutta sitten pääsin takaisin, takaisin nyrkkeilyn parin myöhemmin ja, ja silloin ammattilaisena, mutta kyllä se muutti tosi paljon mun arvomaailmaa. Ja just niin kuin Jukka sanoi, että, että asioita, mitä oli ottanut itsestäänselvyytenä, niin, niin ne kanssa muuttui. Ja tuli semmoinen kiitollisuus kaikesta, jokaisesta treenistäkin, että mm. vitsi siisti, että mä saan. Ei se, että voi juostaan voittojen perään, et, vaan se, että mä saan tuntea tämän liikkeen mun kehossa ja mä saan olla osana taas tätä. Ni, niin semmoisia asioita muutti tosi paljon. Täällä on chatissa tullut kommentteja. Hansam Jussi on kyllä yksi ristiriitaisimmista hahmoista ikinä missään. Diggaani arvostan vihaan ja halveksien samaan aikaan. Malmi Vais kommentoi. Muistetaan myös halmeen kultalevy painu pelle hiiteen. Mä olinkin unohtanut <coughs> artistin. <coughs> Himmeen albumin nimi. Jaa, kyllä se, <coughs> toni ehti paljon. Parasta asiaa. Mies oli parhaimmillaan showpaini kehässä ja sinne hän puolesta olisi sopinutkin. Jotenkin jopa outoa, ettei aikanaan WWFssä menestynyt sen enempää. Henkilökohtaisesti en allekirjoita miehen arvoja, mutta showpaini olisi ollut hänelle täydellinen ura. No, tietyllä tavalla sitten politiikka ehkä oli eräänlaista showpainia sen jälkeen. Tuo on jännä juttu, että, että noissa kommenteissa niin jaetaan sitä samat arvoja en jaa, mutta tavallaan arvostetaan ja nähdään niitä mm. asioita, mitä Toni on osannut ja niitä sitten nostetaan esille. Mun on oikeastaan aika tärkeää. Että, että mun mielestä Toni on saanut sitten kuolemansa jälkeen ja myöskin siinä, kun alkoi olla terveyden kanssa haasteita, niin tosi paljon rapaa. Sitten löytyi kyllä haukkujia mm. ja musta tuntuu aika silleen kurjalle, että, että silloin kun ollaan nousukiidossa, niin sitten ollaan vähän hiljaa ja Toni on iso ja uhkaava ja kaikkea, mutta, mutta sitten kun se terveys... Ja Pää ei enää ole siinä, missä pitäisi olla, niin sitten syljäskellään. Niin, niin. Mutta mut, jotenkin tuosta chatin kommenteista niin tulee jopa vähän semmoinen positiivinen fiilis. Siinä mielessä, ihmisillä on ymmärrystä sekä että, että et, nähdään se ristiriita Tonissa. Ja mä jos sanoin näin, että mun mielestä Toni on samaan aikaan sekä hyvä, paha että ruma. Mm. Niin et, se et on näitä. kaikki. Joo, kyllä. Ja, ja, se on osa häntä. Mm. Mutta siis coachina sä varmaan tiedät, tiedät, että mä kysyn, että minkälaisia psykologisia asioita voi tapahtua, ja tuossa ottelun aikana tässä nyrkkeilijät just kertoo, että minkälaisia asioita heille on käynyt. Niin kuin, mutta jos sä ihan sinne matsin sisälle, niin minkälaisia psykologisia juttuja tapahtuu? Minkälainen vaikka alku tai, tai joku? Että mink, miten niin tunne-elämä menee? Se siis, näyttää ulkopuolisesti niin järjettömältä myräkältä se koko homma. Mutta et. No mutta eka, eka on kuitenkin se, että se valmistautuu. Niin kuin Jukka sanoi, että jos ei valmistaudu hyvin, sitten käy silleen, kun Toni vastaa jälkimmäisessä mm. Kun Eva sanoi, että kun valmistautuu aina hyvin, niin ei tarvitse murehtia. Et se on mun mielestä niin peruslähtökohta ennen kuin se eka kello soittaa. Mutta kyllä se sitten, itse ainakin kun valmentajana silloin, kun on kilpailu ja seurannut muitakin, niin ensinnäkin siellä kulmassa niin sun valmentajat, niin ne pitää olla ne, kenen sä luotat ihan tosi, tosi, tosi paljon. Kun ne, luo sun, ne on, ne on tavallaan sun tukena ja turvana, vaikka ne ei saa tulla sinne Häkintää kehän sisäpuolelle, niin se luo sulle sen, että mä en ole siellä yksin. Että et ne antaa mulle kaiken informaation ja kaiken tuen ja kaiken turvan, mitä mä tarvin tähän, tähän voittamiseen. Eli ne psyykkaa myös paljon. No, ne ne, ne, ne psyykkaa vaikka sanomatta mitään. Jos siellä on ne kolme ihmistä, kenen mä eniten maailmassa luotan, mä voin aika varmin, varmoin mielin kävellä sinne kehään ja mä tiedän, että vaikka mä häviäisin, niin ne kolme samaa huoltajaa, avustajaa, no. treenikaveri, ne on edelleen siellä. Ne, ne kantaa, mutta sitten vaikka pukukoppii. Sit, mi, minkälaisia juttuja urheilijat tekee sit siellä itse ottelun aikana, niin, ne niin, niin on aina vähän tapauskohtaisia, mutta sekin on aika muista vuoristorata. Jos saat hyvän alun matsin, niin se on aika helppo, niin, helppo sitten jatkaa. Et onnistumisruokki, onnistumisia ja sitten kun tulee epäonnistumisia, vastustaja saa ky Hyvän alun, niin sä rupeat, mitä ihmettä? Ei vitsi, ei tästä tule yhtään mitään. Mä rupeaa väsyttää. Ja... Niin paljon, taas... niin kokemuskin siinä, että mm. oot sä tottunut siihen, että välillä tulee vaikeuksia ja osaat sä kääntää sen. Sekin on yksi asia, että sä osaat kääntää silloin, kun se menee alkuun tosi huonosti. Että miten Todella. sä uskot itse siihen, että. Mm. Muistan, että mulla oli semmoinen ajatus aina, että kun se lähti huonosti, niin mä ajattelin, että kyllä se <sä> tästä lutviutuu. <käsittää> <käsittää> mulla oli, no. no, <käsittää> mulla oli, mulla no. ja... <käsittää> oli, mulla oli tuota, jen, jen Jenkeissä, mä ottelin Jenkeissä ottelua, mä en hävinnyt yhtään niistä, niin mä ottelin, Angelo Dandi oli mun kehäkulmassa. Ties että oli homma hanskassa. Angelo Dandi on teki, siis mie uh, mies, puha Se, oli, hyvä fiilis, kun oli kehäkulmassa. Se oli semmoinen tunne, että, siellä on semmoinen ihminen, joka ihan tosiaan tarkkaan tietää, mitä pitää tehdä. Ja meillä on ollut sama, sama kulma Merosen Ripa, ripa oli, kyllä ri hyvä, kulmassa silloin itse Toni vastaan, joka niin, oli, mun, oli mun, mun niin. tota, valmentaja myös. Ja, ja ripa sanoi mulle aina, kun Matsi lähti, viimeis mitä se sanoi, oli, että nokka siistinä. Juuri se <laughs> oma. <Ja>, älä äh, <laughs> niin, niin, äh, niin. äh, ota iskuja, nukkaa siis. Ja, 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 ja sitten jos se joskus meinas unohtaa, niin mä odotan, että sano nyt! <laughs> <laughs> niin, just. Pysy, pysykö, pysykö nokka <laughs> siis? Pysy, en. pysy enimmäkseen, enimmäkseen kerran me sa, sanoin sille, että mä tarjoan sille kahvit jokaisesta osumasta, mikä vastustaja lyö. Ja sitten pari erään jälkeen niin sanoin kulmassa, että Eeva, sä oot mulle kahvit velkaa. <laughs> <laughs> Ripahan oli he suuri niin. ajattelija, tai onhan on hän edelleenkin, mutta mun Ripa sanoi tosi loistavasti ja kopioinut häneltä sitä sanontaa, että, että sanon, että jos vastustaja ei osu suhun kertaakaan ja sä osut vain yhden kerran, niin sä voitat. Että jos tämän pitää mielessä, kun meitä nyrkkeily niin, niin sitten pysyy sen enää puhtaana. Että se ei kyse siitä, että kuinka monta lyöntiä sä voit ottaa vastaan ja tulla takaisin, niin kuin Roki se on, se mm -hmm. Että kyllä kannattaa ajatella niin, että ei yhtään muhu. Ja mä voitan yhdellä osumalla. Mä pysyn terveenä. Joo. Mä voin olla maailmanmestari niin kuin Eeva. Elis, niin. Askan on legendaarisesti semmoinen ammattinyrkkeilijä ja suomalainen kuin Elis Askan legendaarisesti toimittaja kysyy häneltä, että onko nyrkkeily vaikeaa? useat toimittajat kyselee Elikseltä kaikkia, muun muassa hänen juomisesta, vaikka Eelikse ei koskaan juonut. ei se nyrkkeily vaarallista ole. Että kaikista tärkeää on se, että, et, et sua ei kukaan. Mm. Ja vasta toisista tärkeää on, kun se lyö toinen pyörty. Tata. Siinä on se. Niin. Onko Aha. Se on loppujen lopuksi yksinkertaista. Eeva, sä oot kuva taiteilija ja oot kirjoittanut Aalto-yliopistoon gradun nyrkkeilystä taiteena. Mikä yhdistää nyrkkeilyä taiteen? Oho, ihan puhua vaikka <laughs> miten tämä riitä, Se on ihan super mielenkiintoista. Se, se on ihan äärimmäisen mielenkiintoista. Mm. No, mulla se lähtee siitä, että mä oon, mulla on semmoinen aika taiteellinen mieli ja mä lähestyn nyrkkeilyä ehkä eri tavalla kuin moni muu. Ää, ja, ja tota, ne on kulkenut mulla aina käsi kädessä, nyrkkely ja taide, vaikka ajatellaan, että ne on jotenkin, ei sovi. Niin, että ne on hyvin kaukana toisistaan. Niin, hyvin kaukana toisistaan, mutta mut siis sekä nyrkkely taide on, nehän on ilmaisutapoja. Ne on tapoja ilmaista itseään ja ne kertoo ihmisestä, ihmisen historiasta. Ne kertoo ihmisen tarpeesta. Öö, molemmat herättää tunteita öö, katsojassa, öö, tämmöisiä yleismaallisia tunteita, sekä hyviä pahoja tunteita. Ja, ja tota, niin varmaan tärkein se, että ne on ilmaisutapoja molemmat. Ja sitten jokainen sitten kokee, että onko se taidetta vai ei. Niin se on ja vähän niin kuin performanssi. Se on erilaisia ja, ja, se on rituaalitaidetta. Voi nähdä tilataiteena, yhteisötaiteena. Et on, se on... Se on taidetta. Toni Halme olisi muuten varmaan rakastanut tätä, että nyrkkeilyä verrataan taiteeseen. Tonihan sanoi aikoinaan, että, että tota, äh, hän sanoi näin, vertas aikoinaan nykytaidetta kattilaan väännettyyn maissipaskaan, johon oli lyöty propelli pystyy <laughs> Mitä sanot taiteilijana äh, tähän kommenttiin? Tuntuu no siis, loukkaavalta? Ei, ei lainkaan. Musta toi on taas kerran aika niin on point, että tota, no, oikeasti niin käytetään tämmöisiä ruumiin nesteitä aika paljon. Siellä on kyllä paskaa kusta ja siemennestettä ja mitä sillä sitten, no okei, okay, jos on kyse verestä, niin ehkä käytetään jossain ritoalle taiteesta, mut kyllä tuolla niinku, no ehkä halutaan myös kertaa aika paljon, mutta myös niin herättää tunteita. Ja taide, kuten nyrkkeilykin, niin, niin sanotaan, että taide puhuu niinku sielulle, tai puhuu sielulle, niin niin, sielulle ja ehkä tämä... Halmen maissipaska olisi sen myös tehnyt, että varmasti olisi herättänyt Se saattaa tunteet. puhua myös aisteille, myös hajuaistille. Tuota, Mutta hei, se sä puhuit tunteista, taide, taidehan on tunnetta. Niin minkälaisia tunteita aaltoilee tuolla nyrkkeilysalin treeniyhteisössä? Onko siellä, mitä tunteita nostaisit esiin? Niin kuin onko siellä kateus, onko siellä ylpeys, onko siellä rakkaus? Mitä siellä, on kaikki, siellä on kaikki ja siksi se nyrkkeily on niin siistiä ja edelleen. Mä rakastan nyrkkeilyä sen takia, että nyrkkelys on kaikki tunneskaalat. Ja sen jälkeen, kun mä lopetan nyrkkeilyä, niin ei mikään tunnu niin kuin tältä. Ja, ja siellä saa kokea hyvää, pahaa, pelkoa, häpeää, kateutta, vihaa, kaikkea. Ja se on niin kuin... Kun Nyt mä oikein alkaa mä kierroksilla, kun mä innostun. Mutta kun sä nyrkkelet jonkun se kanssa... Mm sä oot toista vastaan, mutta samalla se on vähän kuin mä pyytäisin sua niin tanssiin, että tanssitaan yhdessä. Tämä on niin kuin sanaton sopimus, että me tehdään tämä yhdessä. Ja kova ottelu, niin, niin se on semmoista, mitä jaa, jaetaan toisen kanssa, mitä ei tehdä niinku muulloinkaan koskaan. Ja voi niin kuin jopa ajatella, että se on kuin niinku oikea intiimi rakastelu. Se, siinä semmoisen... on isoja tunteita ja, ja siinä olla niin, kuin niin paljaita. Siinä on semmoisia, että kelpaako mä sulle ja millainen sä oot ja mitä jos mä paljastun. Ja, ja siinä, on, siinä, on, tosi paljon juttuja. Sitten kuitenkin pelataan se itsevarmuuden kanssa. Ja, ja. Niin mä näin semmoisen klipin nyt, kun Robert Heleniuksella oli tämä iso ottelu. Ja tota, tämä vastustaja tuli sen matsin jälkeen, Robert Helenius oli hävinnyt Hän tuli, tuli, sinne tervehtimään. Ja se oli itse asiassa aika karvat pystyyn nostettava mm -hmm. klippi, kun ne halas siinä ja tajus sen, että siinä on oltu just todella niinku karseissa tilanteissa aikaisemmin, missä toinen olisi voinut vaikka kuolla. Mm. Niin tämmösiä, mitä, mitä fiiliksiä tulee tästä näistä tunteista? Se puhuit häpeästä Jukka tuossa aikaisemmin. Sä olet kaksi viikkoa himassa. Niin. niin se on yksi mä, tunne, mä, mutta ka ei se varmaan ainoa tunne. Ei, ei. Miljooni tunteet siinä kävi läpi elämässä ja kävi sitä omaa, omaa polkua läpi jotakin, jotakin mitä, mitä on tehnyt mitä olisi pitänyt tehdä ja niin paljon liittyy siihen asioita, että, että tota mutta tavallaan sä silmät näkemään uudella tavalla myös asioita ja, ja ne, ne, tunnereaktiot, mitä, mitä, ennen, ennen piti itsestään selviytyä, niin ne nousi esille uudesta eri, uudessa valossa. Ja... Mites Jaakko, mikä on paras tunne, mitä no, voi saada? Molemmat on puhunut nyt niinku kilpailemista ehkä enemmän, mutta mut mun mielestä ehkä yksi, mikä on semmoinen, unohdetaan, niin on ne hikiset tunnit siellä salilla. Ja musta tuntuu <suh> niin, silleen, että et, siellä on ne niinku niin, niin on oikeus. Niin. niin, tietysti. Mm. Et, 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 me ollaan jaettu. Treenikaverit on niin. Niin. Ja me, me ollaan tehty sitä yhdessä. Me ollaan tehty sitä pitkään. Mm. Ja jotenkin ollaan samalla polulla, mutta ei jokainen kuitenkin omalla polullaan. Mm. Ja kyllä se jotenkin ne, siellä kaikki tietää, että jokainen meistä vuorollaan todennäköisesti hävii. siellä ollaan aika avoimena ja aika alastomanakin. Mm. Ja, ja siellä luodaan luottamussuhteet. Meillä on vaikka Eevankin kanssa aika hyvät välit, ollut, ihan niin kuin reeni salin takia. Me ollaan harjoiteltu paljon yhdessä ja kyllä me niin kuin jaetaan yhteisiä asioita. Sitten joku menee kisaamaan ja sitten siellä on ne ra niin niin isoimmat on. nousut ja isoimmat laskut. Mutta mut, mut kyllä se on se yhteisöllisyys. Se on sitä nyrkkeilyarkea, se niin. just sitä itseä. Ja sitten mun mielestä niin kuin täytyy niin kuin ihan, on se mikä tahansa urheilulla, niin kyllä sitä on kiva tehdä oikeassa porukassa. Silloin sä saat sen niin parhaimmat itsestäsi irti, että sulla on ne arjessa ne oikeat yeah. ihmiset, milloin se kaikki työ tehdään, se vaan pääsee kukkaan silloin, kun sä kiipeät mm. sinne täyteen jäähalliin no, tai niin. ä, Madison Square Gardeniin niin, tai mihin ikinä. Mutta mä en palaan mulla... vielä tohon häpeään, koska niinku se tuntuu tämmöisestä tavallisesta, niin tavallisesta, eli ei, ei nyrkkeilijästä, ei sellaista elämää koskaan nähneestä, niin kuin tosi oudolta. Että miten se nyt niin hävettävää on? Sitten ihan selvä, että mä katson, telkkari toinen voittaa, toinen häviää, en mä sitä nyt jää miettimään seuraava päivä, että kyllä se Järvinen hävisi. No ihan pitäisi oppia ajattelemaan, koska vaan jos uskaltaa epäonnistua, niin voi tehdä onnistumisia. No, se ei pitäisi no, olla niin iso asia. No, miten no, se on niin se on, hirveän, se on tosi iso asia, kun siihen liittyy myös se, että häviä ei ole pelkkä häviä, vaan se, että sä oot turpaa, se on hakattu todennäköisesti. Onhan se eläimellistä. Tämä on, mehän on alkukantaisia äh, nisäkkäitä, ja se on se, se keino, miten eläimet valitsee, että kuka johtaa tai kumpi on meistä niin kuin, ykkönen. Niin. Se on tähän niin. keskenään painiminen Kyllä. ja myllyttäminen. Mm. Kyllä se on meillä jossain tuolla geeniperimässä. Sitten kun me siinä hävitään toiselle, niin on se tosi alistava tunne, että mä oon nyt tässä laumassa tuon alapuolella. Niin siis monesti se, mitä ollaan satsattu, kun ollaan harjoiteltu, varsinkin jos on semmoinen, joka harjoittelee tosi, tosi paljon ja kovaa, niin sä oot laittanut niin kuin kaikki muut paussille siksi aikaa. Siinä on niin kuin perheet, ystävät, työt. Kaikki on pistetty sen takia, että sä ehkä voitat sen ottelun. Ja ne ottelut voi olla vaikka yksi puolen vuoden välin, kun sä oot ammattilainen. Ja sitten sä menet häviämään, vaikka mm. parin erän jälkeen. Niin kaikki se tulee yhtäkkiä päälle. Niin että et mä oon niin laiminlyönyt kaiken, mikä oikeasti on tärkeää. Siinä tuli törkeä murki. Mut musta on se on vielä tärkeä se tilastollinen näkökulma. Että me mennään nyrkkeilemään tai vapauttelemaan tai painimaan. Niin siellä otetaan mies miestä vastaan, nainen naista vastaan. Ja lähes aina toinen hävii niin, se on niin, se niin Käy, nimenomaan, nimenomaan. Niin miten se voi olla niin helvetin myrkyllistä meille? se, ei se saisi on myrkyllistä. vähän, siis vähän vähä. vähä en mutta mä harrastan kaikkien keskivartalo lihavien miesten lajia. Padelia. Padelia. Sieltä se tuli. ja miten se onkin niin, että aina se rantala on siellä jumbo se on? Se on, Ja se voi kertoa, että vittu ja perkele lentää siellä ja niin kuin tänäkin aamuna viimeksi terveisiä mm. vaan. Sinne. No mutta juurikin häpeä tunne oli viikinkin dokkaria varten haastattelun psykologi Lauri Ma Mannermaan mielestä olennaista Tonin tarinassa? No siis Toni Haamela tämä häpeä oli ehkä niinku, se keskeisin, keskeisin niinku, ajava voima. Eli häpeä oli siinä ihan ytimessä. Eli se niinku, kyky sietää häpeää niinku, on, on, oli hänellä siis niinku, hyvin pieni. Mutta hänen kohdalla oli niin, että hän pystyi säätelemään, käsittelemään semmoista suurempaa vireystilaa niin kuin, tota niin, puhumalla ja olemalla supliikkimies ja tota niin treenaamalla, mutta se, että tämmöinen niin matalampi vireystila, suru tai niin kuin, häpeä, niin oli tavallaan oikeastaan tavoittamattomissa, että, jos mentiin sinne päin, niin sitä tuli raivo tai sitten tuli joku niin kuin, muu tämmönen, muutos toiminnassa tai sitten niin kuin alkoholi tai sitten myöhemmin ainakin nuo huumeet. No niin, se psykologisoinnista, mutta me ollaan tänään puhuttu siis siitä, kuinka nyrkkeily tai muu kamppailulajiharrastus ja nimenomaan se yhteisö ja positiivinen valmennus, ehkä vain yksi merkityksellinen aikuinen voi oikeasti muuttaa jonkun vihasen ja levottoman nuoren ihmisen suuntaan hakevan ihmisen elämään, pelastaa hänet vaikka kadulta tai omalta vihalta turvaa. Ja siksi me halutaan Dokventurisessa tänään käynnistää aloite. Vedä turvaan, älä turpaan. Me nyt ensimmäisenä esimerkki, eli täten DocVentures mahdollistaa yhdelle nuorelle harrastuksen kamppailulajin parissa vuodeksi. Ja se tarkoittaa sitä, että sinä, hyvä nuori katsoja siellä, jos haluat päästä treenaamaan ammattilaisten kanssa, mutta esimerkiksi taloudelliset syyt on ollut estenä, niin hae mukaan nyt meidän tutusta verkkoklitsusta yle.fi kautta Doc Ja tämän lähetyksen lopussa julkistetaan voittaja, joten ei muuta kuin pysy mukana ja kaikki muutkin asiasta innostuneet valmentajat, liikuntapaikat, järjestöt, salit, hyväntekijät. Jos haluatte tulla messiin tukemaan nuorten harrastustoimintaa, niin ottakaa meihin yhteyttä. Me kerätään verkosta ja saatetaan oikeat ihmiset yhteen. Ja asiasta on muuta lisää myös mun kolumnissa siellä samassa osoitteessa. Käykää lukemassa ja tulkaa mukaan. Muistutetaan tässä vaiheessa vielä, että äh, tänään Dog Ventures-lähetys on uusi ja erilainen, kuten ehkä huomaatte. Tämä... Suora lähetys alkoi siis Seiskalta Yle Areenassa ja luvassa on 30 minuuttia ylimääräistä tykitystä. Eli jälleen kerran sitä vastinetta sille Yle Verolle. Toni Viikinkin halmeen elämäkerta Dokkarilla, Dokkari nähtävillä siis Areenassa ja nyt perinteiseen tapaa koko Doc Ventures-paketti myös Klo 21 alkaen TV1. Ja chatissa todellakin Juttuja tulee siellä esimerkiksi suunnistaja 1975 toteaa, Halmeen kohtalo oli kirjoitettu jo paljon ennen kuin kävi miten kävi. Hänen tapansa elää oli itse ja öykkäröivä ja kilpaili vain aikaa vastaan. Rauha Halmeen sielulle ja, ja Jou jo Din. Äh, nykypäivän vastine Tonin shokkiarvolla ei olisi karski nyrkkeilijä, vaan syrjäytynyt ihmisiä vihaava tulilla, tuilla elävä rappio tubetta ja muutto tappio kunnasta tai ison kaupungin lähiön perukoilta. Mielenkiintoinen. Analyysi. Pappi tubettaa ja Halmen kohtalo äh, suunnistaja 1975 kirjoittaa. Halmen kohtalo oli kirjoitettu jo paljon ennen kuin kävi. Sen mä miten... kerkesin muuten Aha, jo. Joo, Katos se oli vain no niin. Hyvä. No, mutta lisää Mut me mennään tulee. eteenpäin Toni elämässä. Nyrkkeilyn jälkeen hän nousi aivan uusille areenoille eli politiikkaan. Siksi meidän sohvaryhmän toiseen nurkkaukseen saapuu pian the one and only Iivisniemen iskukone Timo Soini. Hmm. Niin, kun sä lähdet tässä vaiheessa valmistautumaan viimeiseen erään, nähdään hetken päästä uudestaan. Kiitos. Yes, kiitos Ta -ta. tässä vaiheessa. Täytyy kuitenkin muistaa se, että Halme ei niin kuin tullut mistään niin kuin täysin tyhjästä siinä mielessä, että hän oli ollut kuitenkin show ja viihdemaailmassa ja ynnä, ynnä muualla niin kuin jo pitkään mukana. Kyllä niin varmaan sen jollain, niin kuin, jos ei nyt niin kauhean mietitysti, mutta jollain tasolla että kuitenkin niin kuin median niin kuin, to, toimintakulttuuri ja muun vastaavan ymmärsi. Tonihan oli sillä lailla markkinamies, että hän, oli, hän niin kuin, sanoi mullekin, että hän kokeilee tuo baareissa erilaisia lauseita ja erilaisia niin kuin, teemoja, että miten ne uppoo. Ja jos ne uppoo hyvin, hän ottaa ne niin kuin sanavarastonsa ja lausevarastonsa. Niin, Toni Halmeen matka kehonrakentajasta Showpainin kautta raskaan mestariksi jatku yllättäen kansanedustajaksi vuonna 2003 sellaisella äänimäärällä, joka löi koko Suomen ällikällä. Moni muistaa Toni Halmeen ennen kaikkea hänen ajoittain törkeästä, mutta myös terävästä ja nopeasta kielenkäytöstä. Niin, Toni Halmeen sanoin, ministereinä pitäisi ainakin olla sellaisia jätkiä, että kun ne menee ensimmäistä päivää ministeriöön, niin siellä on jo paskat valmiiksi housussa kaikilla virkamiehillä ylimmästä päälliköstä lähtien. Näin kirjoittaa siis Toni Halme kirjassaan Tuomiopäivä. Tervetuloa Timo Soini. Kiitos, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. iltaa. Olit silloisen pienpuolue perussuomalaisten puheenjohtaja, kun Toni Halme nousi eduskuntaan 20 vuotta sitten, ja sen jälkeen sä oot nostanut puolueen yhdeksi kolmesta suuresta, ja ollut ministerinä myös. Joo. Oletko Toni Halmen kanssa samaa mieltä tästä ministeriasiasta? asiasta No tuossa on semmoinen jyvänen, että tota, ministerin täytyy ymmärtää, että se on päällikkövirasto. Eli ministerillä on valtaa, ja en mä nyt ihan noilla sanoilla sitä sanoisi, mutta kyllä se niin kun ministerin täytyy tehdä tiettäväksi, että tota, hänellä on kyky tehdä päätöksiä, hänellä on kyky johtaa. Sillä kyllä se siellä vähän niin kuin pikkuhiljaa testataan, kuinka paljon tätä kaveria tai rouvaa voi kuljettaa. Et siinä mielessä siinä on pikkusen niin kuin itua, mutta toi retoriikka turhan reipasta. Ei se ihan tuolla tavalla se höylä pyyhkäisessä. Tutkija Kotonen tuossa äsken muistutti, että Toni oli suorastaan viestinnän ammattilainen, joka osasi aika hyvin hyödyntää persoonaansa. Mitä luulette, kuinka monta insta seuraa ja Tonilla olisi tällä hetkellä? Onto. No mä sanoisin, että 250 000 vähintään. Mutta tota... Kyllä siellä kannattaisi seinällä mainostaa. <hah> niin, siellä kannattaisi mainostaa ja varmasti <hah> näin olisi tällä hetkellä. Se on ihan selvä. Mutta Timo, sä pohdit tuossa Dokkarissa sitä, kumpi on vaikeampaa, menestyminen vai lopettaminen. Sä itse lopetit sun poliitikko etkä ole lähtenyt enää ehdolle vaaleihin, mutta toisaalta Ei ainakaan toistaiseksi. Toistaiseksi, joo. Niin kuinka vaikeaa on ollut jäädä pois Valokeilasta? Kyllä se ensimmäinen puoli vuotta oli, oli vaikeaa, koska se oli se, mitä sä olit tehnyt, se oli se, minkä sä osasit, se oli se, missä sä olit pärjännyt. Ja, ja jotta sä pystyt olemaan siellä niin kuin 20 vuotta puheenjohtajana tai neljä kautta, niin kuin mäkin oli, niin se homma täytyy osata. Ja se on vähän sama kuin myrkkeilijällä. Sit, mitä osaa haluaa tehdä lisää, ja sit, kun pärjää, niin, niin tota, se imasee mukaansa. Että kyllä se jonkin sortin niin kuin adrenaliini tyk tykkää ja, ja sitten sä totut siihen että sit kaipaat sitä. Ja kyllä sitten se lopettaminen, niin se on iso päätös ja ee, mähän lopetin niin kuin omasta tahdosta. Jotkut lopettaa kansan tahdosta, että ne ei enää pääse sinne ja siinä on iso, iso ero. Mä luulen, että se on, Se, on sellainen juttu, että jos sä asetat itsesi niin kuin peliin ja saat ikään kuin – vaaleissa julkiset potkut, niin, niin vaikka se, siis vaaleissahan ei mitata kuka oikeassa ja kuka on väärässä, vaan mittasuhteet ja voimasuhteet. Mutta ihmisten mielessä se ajattelee, että kun jonkun puolue on isompi, niin sitten se on niinku parempi kuin se on isompi. Ei se, se, on vaan saanut enemmän ääniä. Mullehan sanoi monet tuolla kepuukot sanoi aina tuolla pitäjällä, että se on, niin sulla vähän pieni puolue ne näytti noin, että minkäs kokoinen puolue sulla on, olla Eli siis se on tällaista peliä, sun täytyy osata se, ja, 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 mutta siellä on, kun sä tarpeeksi pitkää, niin se luoti tulee. Jos ei se tule muualta, se tulee sirpaleesta tai kimokkeesta Ei sitä voi kukaan välttää, niin siinä käy. Eli jossain vaiheessa tulee vähän niin kuin nyrkkeilyssäkin, Kyllä se näin on, että jos sä tarpeeksi ottelet, sä pärjäät ja muuta, niin sit voi tulla yksi punsi, mitä sä et huomaa, ja valot sammuu. Ja niin kun... voi käydä kanssa, kun nykyään kaikki on julkista, kaikki dokumentoidaan, kaikki seurataan. Yksi harkitsematon sana, sit jos sä menet kiistään tai valehtelee, jäät kiinni, niin peli ohi. Se on julma. Se on vauhtia. Ja julma oli, julma oli tietenkin tonin loppukin. Oli, oli se. Pakosta siinä, siinä sitten lopetettiin, ja lähdettiin. Mitäs teillä, kuinka vaikea on ollut lopettaa ura? <coughs> öö, no mä käsittelin asiaa useita vuosia ennen kuin lopetin. Et ehkä viimeisen vuoden, kun harjoittelin ja valmistaudun vikan ämmämotteluun, motteluun niin mä monesti itkin, kun mä <coughs> harjoittelin tai lopettelin, kun mä tiesin, että tämä loppuu pian. Öö, mulla oli se onni, että mä olin silloin onni, että mä olin aiemmin loukkaantunut niin vakavasti, että mä tiesin, että tämä loppuu joskus. Ää, niin mä opiskelin siinä samalla. Mä muistan, kun mä hain tuonne taikkiin ja, ja, ja ne kysyi, ne, mä olin haastattelussa, ne kysyi, että miksi, miksi mä halusin opiskelemaan. Mä, silloinkin tuli kyynä, että mä, sanon, että jos, mä en, jos mä, en, voi liikkua, niin mun täytyy luoda. Se oli silloin, kun mä olin just loukkaantunut. Ja, ja mulla alkoi sitten se niin identiteetti syntyä siinä nyrkkeilyn ohessa. Ja siinä mä saman aikaan, aikaan, opiskelin. Ja, ja nyt kun mä lopetin nyrkkeilyn, niin mulla oli vielä maisteriopinnot jäljelle, mä pääsin suoraan kouluun. Mä tulin raskaaksi. Meillä on kolme, kolme poikaa ja ihana aviomies mulla. ja, ja mulla on töitä ja mulla, mä maalaan ja mulla on muotoiluprojekteja. Mulla on pää täynnä ideoita, mä en tiedä mitä, mitä mä tekisin. Et mulle se oli, kun se päätös tuli, mä hävisin mun vikan ottelun. Mä menin takahuoneeseen juhlimaan me keskellä että kädet toisten kaula ympärillä ympärille, hypättiin vaan jes, yes, yes, yes. Ja mä olin, että mä selvisin, mä selvisin ja sillä mä tarkoitin, että mulla on aivot kunnossa vielä viikonottelun jälkeen. Ja sitten mulla tuli se uusi elämä. Ja, ja niin kuin, että vau, nyt mä saan tehdä uusia juttuja, mitkä niin kuin, ne on vaan odottanut mua. Et tietysti, tule tuntia, että tietysti tulee kaipuun tunteet ja muuta, mutta mulle se oli, mä olin niin valmis, mä olin niin täynnä isoja kokemuksia, isoja tunteita, mä niin kuin väsyin niihin. Ja sit mä vähän kyllästyin Eva Vastramiin myös. Niin kuin, joka, niin, sullakin no, oli rooli. Ne, niin, tai se, se oli niin yksi puolesta, ja mm -hmm. oli rooli, mutta niin kuin mä en muuttunut, niin miksikään. Mä nyrkkeilin vuodesta toiseen, mä voitin ottelut, mä voitin ottelut, mä voitin ottelut, niin <laughs> kuin sitten? Niin kuin mä en kehittynyt enää. Mulla oli taas taas niin, lopettaminen oli, oli, mä olin pari, pari vuotta ennen, kun mä lopetin 05, niin prosessoinut sitä, että mm -hmm. kun mä sit lopetan, niin mä alan tekemään semmoisia asioita, mitä mä en voinut tehdä silloin, kun mä nyrkkeilin. Eli mä halusin lähteä sitten opiskelemaan sitä alaa, mikä mua kiinnosti. Ja mua kiinnosti ihmiset auttaa heitä. Ja mä menin diakonislaitoksen kouluun sen jälkeen. Ja tota, mä olen valmistunut vuoden aikuisopiskelijana muuten sieltä 2008. Ja tota, opiskelin sitä. Mä olin itse asemalla aikana nuorena paljon. Ja se oli paljon vertaisia se asemalla. Kavereita, ei ollut oikein hyvällä kotona. Ja, ja mä ajattelin että sit niitä, että mä löysin nyrkkeily, se vei mut hyvin juttuihin asemalta. Ja sitten mä mietin sitä omaa tarinaa, Siinä oli niin paljon frendeisiä asemalla, jotka ei löytänyt mitään sisältöä elämään, työtä tai urheilua tai mitään. Et ne tarvii apua nyt, että ne on linnassa tai ne on kuolleet suurin osa. Ja, ja sitten minun tuli se palo, että mä haluan lähteä auttaa heitä. Et mä tunsin se ala mielestäni hyviä. Ja, ja sitten mä olen lähtenyt kul, kul, sitä polkua. Mä olen ensin päihdetyöntekijäksi ja sitten sosioilomiksi. Nyt mä olen lukenut ylemmän sosioilomiin kahdeksan kurssia. Tämä opiskelu on niin tuonut mulle tavallaan lisää työkaluja, vaikka se sydän on, se palo on siellä paloosiaan niiden heikompien puolella. Edelleenkin. Ei. ei sitä voi oppia mistään koulun penkiltä, mutta yhdessä tämä paketti niin. Opiskelusta on apua, niin, niin, kokonaispaketti joo, tuo, on auttanut sua eteenpäin. Joo, joo. Hei, chatista nostetaan esiin äh, Jooky, joka kommentoi näin. Politiikka tarvitsee toni halmeita vastavoimia. Vaikkei yksi ihminen räksyttämällä voi vaikuttaa, sillä on vaikutusta myös muiden puolueiden toimintaan. Ylipäätään kiinnostus politiikkaan herää, kun siellä on erilaisia hahmoja. En siis yhtään edusta samaa ajattelua, mutta kaipaan silti monenlaisia hahmoja harmaaseen politiikkaan. Näin kommentoi Jooky. Muistutan vielä meidän vedä turvaan, älä turpaan kampiksesta. Eli hyvä nuori katsoja, jos haluat päästä treenaamaan meidän ammattilaisten kanssa, niin esimerkiksi taloudelliset syyt on ollut esteenä, niin ei muuta kuin sinne mukaan maksuttomaan treenisettiin. Ohjeet löytyy verkkoklitsusta ja tosiaan tätä doc-lähetystä on luvassa vielä puolisen tuntia. Ihan kohta sanotaan live-television, tai siis äh, lineaarisen television katsojille heipat. Mutta muistakaa, Toni Wikinki-Halmeen Dokkari on nä nähtävillä areenassa, ja Doc Ventures tosiaankin TV1 alkaa kello 21. Niin, Riku väitti kolumnissa, jonka tietenkin löydätte äh, Doc Ventures verkosta että politiikan kehä kehätut halas Halmeen kuoliaaksi. Ootko samaa mieltä, Timo, oliko politiikka liikaa Halmeelle? Ei se liikaa ollut siinä mielessä, että hän muutti tavallaan sen tietyn kenren, että hän näytti, että haastajapuolueesta voi tulla iso puolue. Sitä ei kukaan ollut tehnyt ennen kuin me se tehtiin. Ja, ja tota, se on tekemättä vieläkin keltään multa. Että jos ajatellaan, siinä oli Vistpakka, Halme ja minä siinä ryhmässä 2003. Ja moni sanoi, että tosta ei mitään. Vallesmanni ja, ja tota, sitten ammattinyrkkeilijä ja minä. Että ei tosta voi mitään tulla. Toi oli aika uskomaton, uskomaton suoritus, mutta hei me puhutaan siitä aivan kohta lisää. Tulkaa sinne Yle Areenaan ö, nyt sieltä live -te lineaarisesta telkkarista heti katsomaan, koska me jatketaan Tino, so Timo Soinin kanssa, Eeva Wallströmin, Jukka Järvisen kanssa ja myös Jaakko Daavakka kanssa kohta siellä. Meippa. Niin, siis tota, ö, sä sanoit, että teitä oli kolme. Nyt, nyt siellä on mitä? Lähes Kol 38, kommentin. joo. Niin. Jytkyn aikaan tuli 39, sitten seuraavissa tuli 38. Siinä välissä tuli, tuli viisi. Eli se meni niin kuin 3, 5, 39, 38. Nämä oli ne, kun mä, mä johdin sitä. Ja tota, kyllä me tavoitettiin se puhetapa, se kommunikaatio, tyyli ja, ja tota, sitten me saatiin muut reagoimaan meihin sehän on se olennainen juttu, että, että, jos sä räksytät siellä, niin sut pistetään, no pysyssä siellä, että sä oot semmoinen kuriositeetti. Mutta sitten jos sä sait tavallaan niin kuin sitä keskustelua teemoilla, niin jotainhan siinä on, jos 35 kansanedustajan puolue tai 45 kansanedustajan puolue rupeaa reagoimaan kolmen kansanedustajan puolueen puheisiin. Niin se on tärkeää se aloite. Ja Davidkin voitti koljat, kun se vetäisi lingolla ohtaa. Ja tässä oli ihan sama, että parhaat jutut, parhaat bileet. Siitä se lähti. Ei me alkuun itsekään uskottu, että siitä noin iso tulee. Kyllä mäkin ajattelin, että se on 3, 5, 15, mutta se jytky oli aivan niin kuin tajuton, että se oli vallankumous ja se on jäänyt päälle riippumatta siitä, että mä en ole enää siellä. Ja samoin Toni oli niin kuin ikään kuin kantoraketti, hän itse tuhoutui, mutta raketti mm. Se on aika mm -hmm. traaginen juttu. Mm. Hei, mulla on väite. Niin. Toinenkin väite. Ja se on se, että moni on sanonut, että Toni antoi äänen lähiöväelle, joka ei muuten olisi ehkä äänestänyt ollenkaan. Se on varmaan totta, mutta tätä on tulkittu siis niin, että ihmiset diggas tästä halmeen maahanmuuttajavastaisuudesta, vähemmistöjen ja eliitin pilkasta, mitä hän harrasti. Joo. Mutta oliko se Tonin ainoa vetovoimatekijä? Katsotaan tämä seuraava juttu, niin mä selitän sitten mun väitä jotenkin mä naisena niin aistin sen äidin kaipuun. Miksi haluat kertoa äidistä sinua asiat? Haluatko tuhota mä hänen just, mä Sanoinkin äsken, että mä en kertonut äidistä, mutta se oli osa mun elämää. Mä en voi sille mitään ihan sama kuin... mä niin miksi sä kysy muulta että haluatko sä tuhoa isäsi? En mä voi sille mitään, jos tuhka ja lähtee kioskille. Mun on kuusi kuukautta vanha ja ei kutu koskaan takaisin. Niin, Tonilla oli pokkaa haukkua jopa omia vanhempiaan. Öö, mitä jos Toni Halmeeseen samastuki niin rikkaat kuin köyhät, jotka vihas niiden kusipäisiä vanhempia? Tai ne koulussa pienenä kiusatut mistä tahansa yhteiskuntaluokasta, jotka nautti siitä, että Toni kosti kiusailleen? Tai siltä ainakin näytti? Mitä mä, mä, luulen, mä luulen, että pitää paikkansa ja toimita Jukka sanoi hetki sitten, että siellä on paljon ikään kuin hyviä jätkiä, ne on väärässä paikassa. Ja hän toi ikään kuin toivoa ja ääntä niille. Silloin kun Tonin kamppista tehtiin 2003, niin silloin oli semmoinen paita, T-paita, ei saa kiusaa. Eli ei ollut ei saa kiusa tahva, ei saa kiusaa. Ja se liittyy tähän. Ja mä oon nähnyt sen tavallaan, niin kuin, kuinka se toimii. Yksi semmoinen pieni poika tuli viikinkikortti, kädessä vähän jännitti ja Toni meni siihen sen eteen polville ja silmät samalla tasolla ja sanoi, että pelottaako joskus mennä nukkuun? Joo, joskus pelottaa. Pistä tää sängyn ei tuu mörköjä. Siis se on älyttömän hienoa tunnetason vaikuttamista ja sitä tunnetta, niin kuin Toni sai tonne ääntä äänettömille ja, ja tavallaan toivoa toivottomille, se, se on joskus... Mäkin varmaan haaveili ensin veturinkuljettaja ammatista, sitten lätkäammattilaisista, sitten kun Mä tajus, että noista musta ei tule. olisi pitänyt tulla pappi tai poliitikko. No poliitikko tuli. <tuh> Mutta tota, mut ne ei ollut varmaan kaikki kuitenkaan siis välttämättä ehkä niitä ei, kohdeltuja. Huono, siis niin kohdeltuja, että et olisi yhteiskuntaluokassa jossain siellä heikko osu. Ei. Kyllähän, kyllähän se osoitti se, kun katso sitten, että mistä niitä Toni ääniä tuli. Okei, valtaosa tuli, tuli Itä-Helsingistä, mutta niitä tuli tasasena mattona Lauttasaaresta, jopa Ullanlinnasta, sieltä täältä. Et siellä oli tämmöisiä piilohalmeita, jotka niinku tavallaan ajatteli, että näitten, tämän kaverin kautta menee viesti se viesti on, että herätkää. Eli siinä oli myöskin sitä, että, että tota, nyt Aimo Annos varmaan herra vihaa, mutta myöskin semmoista vakavaa viestiä, että hei, täällä on asioita pielessä, että pitää korjata. Ja ne ajatteli ehkä vaistoomaisesti, että jos se saa suunauki näistä asioista, niin toki kun se menee politiikkaan, niin pikkuhiljaa sieltä rupeaa tulee muita. Niin kuin Tonilla tulikin veteraaniasiat ja mä no, muistan, siellä eduskunnassa kävi aina näitä – huostaanotettuja poikia, joita oli koulukodeissa ja laitoksissa. Toni piti aina hirveän tärkeänä, että hän esittelee ne paikat niille. Ja kun se siinä oli niinku tota, valtiosalissa, ne kaverit, joilla keskittymiskyky oli vähän niinku siellä ja täällä, niin ne kuunteli sitä. en niitä saanut kukaan muu kuuntelemaan. Ne tajusivat, että toi on ollut jollain tavalla, että – että jos toi on pystynyt menemään eteenpäin ja se on päässyt tänne, ehkä mäkin pystyn pääsee. Ja sitähän se huono huuka, huokaa sitä, että silloin huono olla, joku sanottaisi se mun jutu, joku puolustaisi mua. Kyllä siinä tätäkin oli. Se, oli, se oli, monimutkaisempi asia, kun se vaan sitten haluttiin nähdä, että tuossa noin kansi kiinni kuulemiin äreää ja kyllä se siitä häipyy. Mutta se on ollut nyt 20 vuotta se poliittinen kenre Suomessa, se on tänäkin päivänä. Onko meillä valmiutta näyttää siitä pientä videonpätkää, missä kysytään, miten Toni, Halmeella, miten Toni Halme tunnetaan nyt? Mä toivoisin sitä. Nimittäin, tämä on mielenkiintoista, puhut 20 vuodesta. Mm. Ja tota, se on aika pitkä aika. Se on tosi pitkä. Se on todella pitkä aika, jos mietitään, minkälainen tämä kaikki nykymedia on. Ni, niin, tota, katsotaan, mitä sanoo nyky ihminen, nykynuori tai moni muu kadun talla, ja Toni Halmeista nyt käytiin haastattelemassa. Näyttää joltain korstolta. Joku buliukka. En tiedä. Joku nyrkkeilijä. Ehkä. I don't know who is. Toni Halme. Vaikutusvaltainen aikansa, aikansa legenda. Hän ei osannut pitää suutaan kiinni, vaan hän rohkeni sanoa mitä hän oli mieltä. Sitä ei harvemmin näkee nykyään semmoisia. Se on Die Hardissa esimerkiksi ja sitten tosiaan se on sitä, sitten vapaa-painia ja... Kuningas voittamaton. Okei, tämä on Toni Halme, kusipää ja rasisti, ja mitä paskaa se on elämässä aikana tehdä. Se on varmaan joku, tiedätkö, joku nyrkkeilijä, joka on... Sit, se on vapa tai vapaattelee, Tai vapaa joka on, silleen... se on tehnyt joku rikoksen ja sit nyt se on jossain. Onko toi Toni Halme? Okei. Okay. Okei. Okay. onko se muusikka? No siis hienoa musiikkia ja kova nyrkkeilemää ja hieno mies. Olikohan vähän semmoinen niin harmalla alueella liikkuva tatuointi hänellä, niin sen mä ehkä hämärästi muistan. En vitsi sanoa nyt ihan julkisesti, mitä mä hänestä, mutta tota, no surullinen tapaus. Kyllä hän, on, hän oli tota, aika terävä kaveri kaikista huolimatta. Siinä oli ihmisten mielikuvia Toni Halmeesta 2023. Mikä oli Toni Halmeen perintö teidän mielestä? Kuka aloittaa? Mä voin aloittaa. Aloita, Jaakko. Se tuli tänne takaisin. Ja mä, niin joo, just... tuli tuolta lämpöstä, mä eihin vähän miettiä, <laughs> Mutta mut, mä, mä, oon kertonut monesti, kun, kun, Toni ja aina, sit puhutaan rasistina ja kaikkea, ja julkisesta Tonista. Joskus salilla, se oli sama aikaan reenaamassa mun kanssa, ja siinä vier vieressä, että toisessa saliosassa kävi Junnu reenaamassa. Ihan semmoisia natiaisjuitsutyyppejä. Toni käveli aina sinne sparjeen lomassa, ja Meni sinne ja sitten katso lapsia. Lapset katsoivat, pyörii sinne ympärillä ja Toni nostelee niitä kavereita sitten juitsupuvuista ja ne vaat sammuttivat, että silmät auki. Ja... Sitten Toni aina sanoi, että ootteko ollut kunnolla? Oletteko te olette ollut joo. Ootteko ollut Ja aina viikannassa sen sanoi saman, että muistakaa, että kukaan ei kiusaa toisiaan. Sitten Toni lähti kävelemään ja vinkkasi silmään sille jukalla, kätevät, ja, Reena, ja lapset. <tuh> ja siellä ei ollut niitä lapsia vanhempia. Siellä ei ollut ketään katsomassa. Siellä oli Toni ja sitten se reenikaverit, kenen kanssa olisi paraamassa ja sitten natiaiset. Ja jotenkin sitten aina kun Tonista puhutaan, niin tämä tulee kuitenkin mulle aina ekana mieleen. Kyllä mä mieluummin muistan Toni Halmeesta tämän inhimillisen puolen, mikä varmaan on ehkä ollut sitten ainakin se hetkellisesti semmoinen aito tilanne, missä ei ole ostettu ääniä tai myyty ottelua tai oltu showpainia. Tosi hieno muisto. Mitäs Jukka, minkälainen perintö sulle no, Semmoinen, semmoinen tota, oikeastaan kaksijakoinen vähän mielisiä tonista ja sekä hyvässä että pahassa. Toki ne ottelut, ottelut säilyy ikuisesti muistossa ja on, on kivoja muistoja. Vaikka häviöt on aina häviöitä, mutta kaikista huolimatta mutta sitten se hetki, kun, ku mä kuulin, että Toni on menehtynyt. Mä ajan milikaa ja tulee radio, radi, on ilta. Oliko, oli, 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 hämärä jo silloin, seitsemän. Tuo oli ihan hämärä mä kuulin radiosta, että Toni on tappanut itse. Ja silloin, silloin, vaikka mä en ole hänen ystäväni, siitä huolimatta niin iso, iso, iso hämmennys ja semmoinen, semmonen, tota, ei sitä voi sanoa, sano, kuvalla sitä tunnetta, että oli valtava pettymys, että Samalla se oli helpotus. Että se oli pettymys ja helpotus. Mä tiesin, että meni liian kovaa, liian pitkään. Se pääsi pois. Sen, sen sodat jäi käymättä. Ne sodat, mikä, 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 sota, se kävi koko elämänsä. Kävi sotaa, sotaa, sotaa. Jotain vasta. Nyt se on pois se sota. Nyt on rauha. Niin. Mitä se ei Niin, ja mä, jäin miettimään, mitä Jaakko kertoi ja sitten Timo aiemmin, miten, miten niin tunne herkkä ja miten kohteli lapsia ja, ja just tää, että ei, ei, kiusata, niin se on varmaan kaikista tärkeintä muistaa tällä hetkellä. Nuoret ja nuoris on aika kauheita toisille. Tällä hetkellä käyttäytyy tosi huonosti ja, ja ilmapiiri huononee koko ajan ja, ja tota, hirveän moni voi huonosti, niin oli toni mitä vaan, niin musta toi on ehkä se, mitä halutaan muistaa. Että ei kiusata. Mm. Mm. Timo, Toni Halmeen perintö. No niitä on niin moninaisia, niin kyllä täytyy sanoa, että, että hauskaa oli. Mä muistan, kun ihan ensimmäinen oli meidän eka ryhmäkokous. Ja Toni ei löytänyt sinne eduskuntaryhmän kokouksia. Meillä oli aika pieni huone siinä ja meitä oli kuin kolme kansanedustajaa. Toni tuli minuutin myöhässä. Sitten mä ajattelin, että kokeilla miestä. Niin mä sanoin, mikä mies tänne tulee minuutin myöhässä? Nämä alkaa tasalta nämä kokoukset. Sitten Toni sanoi, oli vähän, ja että no, et saa kuin minuutin myöhässä, eihän se ole pitkä aika. Sitten Toni niin kuin, valpastu. Se on hirveän pitkä aika mustan miehen kanssa kehässä. Ja se oli niin kuin pulsa, ja se oli niin kuin siinä. Ja, ja tota, monta siinä. siinä, tuli niin kuin, tällainen näin ja mm. ja mutta kyllä sitten tämä, mä muistan kanssa, mä olin Kanarialla Lanzarotella, muistan pizzerian nimenkin, missä se, tieto tuli, mistä Jukkakin tuossa muisteli, että sitten kun tämä itsemurha oli tullut, niin kyllä mulla tuli kanssa, toisaalta oli hirveän murheellinen, mutta toisaalta mä ajattelin, että nyt on alkanut rauhan aikaa. Se, se, oli kovaa ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä siinä juhlakansa ja, ja monet muut häipöet saattojoukko oli aika pieni, että eduskunnasta meitä oli tasan kaksi työterveyslääkäri Anita Pienimäki ja minä siinä oli sitten se juhlakansa, kun loppu oli tullut. Tässä on puhuttu paljon Tonin kivuista. Ää, Toni Halmeen ex-vaimon muistelmateos on nimeltään Viikingin varjossa Katja Halmeen tarina. Kuunnellaan kirjan kirjoittaja Paula Salomaan ajatuksia. Tonilla oli rankka lapsuus siinä mielessä, että ihan perustarpeet ei täysin tyydyttyneet, saati tunnetarpeet. Hän oli turvaton, yksinäinen. Välillä yöpy jopa kaksi viikkoa peräkkäin pyöräkellarissa. Hän näki myös väkivaltaa kotona. Äidillä oli vaihtuvia mieskumppaneita, jotka hakkasivat häntä. Hän järkyttyneenä muisti vielä aikuisenakin, miten lapsena oli mennyt sairaalaan katsomaan niin kuin ihan melkein tunnistamattomaksi hakattua äitiä. Ja kun hän ei saanut huomiota riittävästi lapsena, niin sittenhän se mieletön kansansuosio hiveli sitten pojan tämmöistä vaille tunnetta. Hänellä oli tämmöinen ydinuskomus, että hänessä on joku perusvika, kun hänen lapsuutensa oli se, mikä on. Täytyy sanoa, että sen matsin jälkeen, kun tuli pari muijia ja pari skidiä pyytää nimmaria, se kunnioitus, se loisti niiden silmissä, varsinkin skidien silmissä, kun ne katsoi minua, kun olin tyrmännyt jonkun, oli niin uskomattoman erilaista niin kuin siitä ammattipainista, että se, niin kuin se, se jäi muun heti, että tätä, tätä, tätä mä haluan tehdä. silloin mä tiesin, että mä en enää ikinä voi vetää pelleverkkana päälle, mä niin kuin vapaa painetta. Niin, aika muista kuultavaahan noi on. Oli kenestä tahansa ihmistä kysymys, tällaiset kokemukset. Jos on epävarma itsestään jossain syvällä, niin luulisi, että toisaalta nyrkkeilykehä olisi monelle kuitenkin mukavampi paikka verrattuna johonkin harmaaseen arkeen, kenties työttömyyden, monien muiden osattomuuden kokemusten ympärillä, kun, missä kaikki on tosi häilyvää. Kun taas nyrkkeilykehässä asiat on aika selviä. Siellä on voitto, siellä on häviö, siellä on kovaa treeniä ja niin edelleen. Onko se nyrkkeilemä kuitenkin sitten siinä mielessä yksinkertaista? No onhan se no. vähän varma kuin armeessa olisi. Et, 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 herätys tiettyä aikaa, sitten mennään reenaamaan ja syödään ja kaikki on rutiinit, haluaa turvaa. Just näin. Että et, kyllä mä ymmärrän, mä silleen Aan. allekirjoitan tuon. Mut sit kun ne nousut on korkeita, niin varmaan on ne mm. et, et mitä korkeammalle lennetään, se korkeammalta pudotaan. Ja, mm. ja ehkä Toni on sitten varmaan kaikissa äärimmäisyyksissä ollut hyvä ja huono esimerkki just tästä, että väli menee todella kovaa ja sitten sit valitettavasti välillä ollaan sit kahlattu tosi syvällä. Nyrkkäilyssähän on tosi, salilla on tosi värikäs porukkaa ja, ja, ja erilaisia ja siellä on miehiä, naisia, mustia, valkoisia, erilaisia sitten kaikki on kuitenkin samalla viivalla tai meillä on niin samaa suuntaa. Meillä on ikään kuin samat tavoitteet, vaikka ne on vähän eri kohtaan ne tavoitteet ja, ja tuota, tehdään yhdessä ja, ja, ja se on jotenkin, kaikki on hyväksyttyä siellä, että se on turvallinen paikka. Ja, ja, monesti eri, puhutaan eri kieltäkin, mutta sitten kuitenkin kun nyrkkeellä, niin se on se yhteinen kieli. Näin. Se voi olla erittäin eri, eri ikäisiä. No, kyllä. Niin. Ja siellä on se kulttuurit lyö yläfemmaa joka, joka, aina, joka treenen saleella. Mm. Siellä on kaikki kulttuurit sovussa keskellä. On. Ihan sama, että se mustavalkoinen, viireä tai punainen. Kaikki lyö kättä. On. Se on ja missä päin maailma se, tahansa niin, on näyttäytyy niin, keskellä, se niin, Toi no, näet, niin kuin ulkopuolisille, kun mä en ole nyrkkeellä, mutta jonkun verran seurannut, niin se näyttäytyy kyllä siltä, että siellä on niinku säännöt. Mm. Eli siinä hommassa on niinku säännöt ja kaikki tietää ne ja se kunnioitus perustuu siihen. Ja Se on aika yksinäinen paikka, voisin kuvitella, että sä oot yksin siinä käässä. Sä mm. tiedät, että sä oot sinä ja se toinen. Sä et voi oikein syyttää mm. ketään, että ketään no. muuta. Vatsi niin, mm. niin. niin siinä se on. Siinä se, ja, ja, ja yeah. se on. Se on varmaan se, se juttu ja se, sen takia siinä varmaan se mielenkiinto, mielenkiinto mm -hmm. on. Ja tämä tuli mulle tämä puoli niinku tutukseen. mä ennen Tonia juuri paljon. No, kyllä mä nyt tiedän tämmöiset legendaariset matsit, niin Ali ja Freysiäri matsit tiesi ja tällaiset. Joo. Mutta, niin, mutta niinku, sit se alkoi niinku, kiinnostaa. Se ei ollenkaan niin yksioikosta, että siinä niin pari tyyppiä niin muksii toisiaan, vaan siinä on, siinä, on, siinä, on, se liittyy niin siinä siihen liittyy paljon no, muuta. Sitten se on myös tiettyä kurinalaisuutta, että, että, sä voit hantaroida, mutta sä et pärjää kehässä, jos et sä treenaa, jos et sä nuku, jos et te niitä, mm. asioita kunnolla. Ja nämä niin kun tuli ulkopuolisen silmiä, mua vähän kiinnostaa. Sen takia mä katsoin tuo Eevankin ottelu New Yorkista. siis se oli mä ihan, älä nyt vaan anna tota nättiä Asian, kasvoja niin kuin, rusikoida. Että, et siis tällä ei voi käydä. Nokka puhtaan. Nokka siisti. Ja sit rusikoitiin. Ja sit liimattiin. Mutta niin se varmaan politiikassakin, että jos siinä meinaan pärjätä pidemmän aikaa, niin täytyy samalla tavalla. Ja sitten voi silti tulla niitä kimmokkeita, niin Timo tossa aikaisemmin mainitsit. Mitä? Meillä on vielä aikaa, vähän aikaa. Tää on, me Yle Areena Livessä bonus puolen tunnin mm. ja aikaakin on. Niin, he, hei, tätä minua kiinnostaa vielä tämä, että Toni on avoimesti kertonut saaneensa voimansa katkeruudesta. Yksi Tonin sloganeista oli menestys on paras kosto. Onko tämmöinen asenne tuttua kamppailulajien harrastajille. No on se varmaan, mutta eikö Senekakin jotain sanonut jotain sen suuntaista, että, että niin kuin Mä nyt about samat linjat, en muista enää täysin sanoja, mutta kuitenkin, että et, et, et menestyminen on paras kosto tyyli, et, et, Ja kyllähän se on tavallaan ihan totuus. Teehän sun kannata taistella. Hmm. Ja met eteenpäin ja pärjää, että sitten ne, ketkä on ollut sua kohtaan epäoikeudenmukaisia tai mitä ikinä, niin ne sitten sinne rykimään ja katsoa, kun sä oot vähän korkeammalla. Et, et, et. Kyllä, mä niinku, Ymmärrän ja allekirjoitan, mutta se ei tietenkään menestystä niinku monenlaista. Et jos me tavoitellaan mm. vaikka rahaa tai Instagram-seuraajia tai mitä se nyt ikinä kellekään on, niin, niin onko se sitten sitä vai onko se menestymistä elämässä? Ja, tota, Eeva Valmentaja Risto Meronenhan sanoi, että, että, että vaikka sä oot maailmanmestari, mutta jos sä häviit elämässä, niin sä to on voittaja. Mm. Mut vaikka ja päinvastoin, mitä väliä, miten, no. miten otteluissa menee. että Jos sä, sä teet loppuelämään nyrkkelystä, niin sit sä oot voittaja. Niin. Se on sitä mun mielestä menestystä. Se on, mm. Se on sitä todellista menestystä. Mutta sittenhän meillä on kaikilla eri lähtökohdat mm. kanssa. Että jos on mut huonot lähtökohdat, niin minkä sille voi. Sitten ottaa voimat siitä. Siinä on jo takamatkalta lähetty liikkeen. Niin. Hei, meidän vedät turvaan. Älä turpaa, voittaja on löytynyt. Mahtavaa. Niko joka on aina halunnut harrastaa kamppailualailla, mutta hänellä ei ole ollut varaa. Kiitos, Niko, kun hait. On yhteydessä. Ja vau, wow, siellä on muuten monta paikkakuntaa saleja jo ilmoittautunut tarjoamaan ilmaisia tunteja. Hyvä. Kokeilemaan Hyvä. kaikenlaisia Hyvä. ehdotuksia Jaa. tullut. Ja mahtava juttu on se, että Niko saa vielä bränikät, nyrkkeilyhanskat käteen yhdeltä hyvän tekijältä. Kiitos Olis. jokaiselle osallistujalle. Ja mukaan saa tulla, sinne mahtuu kyllä. Luulen, että monia muita Nikon kaltaisia on, joille tämä homma voisi tehdä hyvää. Kyllä tehdään tästä, tehdään tästä iso juttu, oikeasti. Olin Helsingissä muuten tekemässä tätä esitystä Helsingin kaupungille liikuntalautakunnassa ja valtuustossa, että Helsinki tarjoaa maksuttomia liikuntapalveluita. Kyllä, niin, olin, niin, kyllä. Se on upea juttu. Mutta hei, meillä on kuulemma nyt, sain juuri tiedon korvonappiini, suora yhteys -leffa kerhoon. Ja siellä pitäisi olla paikalla ohjaajat, siis tämän mainion Dokkarin ohjaajat Lauriansi Moilanen ja Olli Vuokko sekä tuottajat Isabella Karhu ja Juho-Pekka Tanskanen Danish Beer Productionsista. Oletteko siellä? Täällä ollaan. Mahtavaa, morjens. Moi. Tota, miltä tämä meidän vedä turvaan älä turpaan kamppis kuulosti siellä elokuvakerhossa? Hyvältä kuuluu, että jotenkin ollaan ton tyylisestä tällä että huokkistan. Miten te suhtaudutte Toniin, kun lähditte tekemään dokkaria? Muuttuko mielikuva matkan varrella ja kuinka paljon? No kyllä se Muuttu se mietti. Oli Heinina näitä Toninkin. katsonut Gladiator niin se oli aika semmoinen sarjakuvamainen se oma kuva Tonista, että paljon tuli sellaista psykologista syvyyttä siihen tota, tätä Dokkaria tehdessä. Oliko jotain sellaista ö, täysin yllättävää, joka, joka olisi jollain tavalla niin kuin tullut ihan jostain puskista? No en tiedä, oliko niin kuin semmoista jotenkin täysin puskista tullutta, että kyllä toi Toni elämä kuitenkin sille aika lailla, se on aika julkinen elämä ollut, että kyllä siitä aika hyvä semmoinen käsitys oli, toki niin kuin etukäteen, mutta niin kuin Lauri tuossa sanoi, että niin kuin se syveeni se kuva hänestä kyllä huomattoman paljon tässä haastattelujen ja niin kuin perehtymisen myötä. Kiitoksia hienosta elokuvasta teille ja mukavaa illanjatkoa. Täältä luen muutamia chattikommentteja. Toljottelija kommentoi täällä. Ajatellaan, jos olisikin ollut korkeakoulutettu elämäkoulun sijaan ja isä olisi ollut kotona. No niinpä. No Tare 74, mikä oli Tonin suurin saavutus politiikassa? Ehkä tähän vastaa nopeasti Timo Soini. Kyllä se oli antaa ääni äänettömille ja löytää nykyajan unohdettu kansa sitä oli jo aika moni ehtinyt, mutta Toni löysi. Jälosti sanottu. Kyllä se Mä kirjoitin on. siellä kolumnissa, että hän ei tainnut hirveästi kuitenkaan siellä ihan eduskuntatyössä aikaan saada. Ja mä itse ajattelin, että oliko se hänelle semmoinen ristiriita. Kirjoitin siitä tosiaan, että, että hänen oli paljon, häne, hän oli se, häne otti varmasti paljon ihmistä yhteyttä. Ja mä luulen, että hän on myös samaan Kyllä. aikaan tajunnut itsekin, että hän ei kykene Joo, se hän oli tietysti sokki sinänsä tajuta, että miten se mylly toimii, miten, la lainsäädäntö toimii. Niin sehän meni sinne vähän niin että kaikki turpaa. Kyllä se on Mutta sitten mutta sit siinä täytyy sitten sanoa, että niin Paavo Lipponen ja Seppo Tiitinen, siis puhemies ja pääsihteeri, tajus, että, että tämä Toni tekee vähän toisella tavalla ja kannusti sitä, niin kyllähän ne tavallaan ne Tonin puheet veteraanien hautapaikoista ja muista, niin ne, ne sai sitten ne sysäykset, mutta moni laki, niin se kestää neljä tai kuusikin vuotta ennen kuin se tulee läpi ja Tämä aika on kärsimätöntä. Sanotaan, että säkin siellä paviaan, niin että mitä, ois saanut aikaa. Ja, ja niin kuin yhtäkkiä, ja eduskunta myös toimii niin, että sä et voi sanoa, että vain minä sain aikaa ja nämä viisi muuta tässä ei, niin sen jälkeen sua ei tue muut. Se täytyy olla, että mä ajan sitä asiaa, ja sit se asia menee läpi, mutta sä et saa aina ottaa niitä pinnoja. Ja siinä on se juttu. Ja, ja, mutta kyllä, mäkin kun Tonillahan oli kaksilla, sillä, sillä oli usein semmoinen paksu kirja, se oli Toni Naapinen. Sitten se kulki sen kanssa Kaikki halusi mennä katsoa, että mikä on Toni Naapinen. Se osasi niinku tällä tavalla niinku leenattaa ja se sai hymyn ihmisen korviin, että täällä Toni Naapinen. Oi, toi nyt paha juttu voi olla. Ja se, se, Toni tajusi tämän puolen tästä, että se tajusi, että ei hän osaa lakipykälit kirjoittaa, mutta hän osaa sanoa ne asiat. Ja toi Kauko Juhantalo oli silloin legendaarinen edesmenne poliitikko. Se oli puolustusvaliokunnan puheenjohtaja ja se tajusi, kun ne jossain Viron puolustusvaliokunnan vieraana oli, kun Toni pääsi rynkyllä, että tämä on se tapa, jolla sanotaan, Lisää määrärahoja puolustusvoimille. Siis se oli tällä tavalla se. Se meni, se teki sen toisella tavalla. Mut sillä se, tavalla, jonka niin, osas. Niin, siinä oli sitten toinenkin puoli siitä onnissa, että hän keräsi itä helsingissä paljon ääniä sillä, että se meni baariin ja se tarjosi huikkaa ihmisille. Semmoiselle ei koskaan pitäisi juoda enää. <laughs> se tarjosi <laughs> niin, että menet tuonne äänestä mua. <laughs> niin se, niin, se niin, teki niin, sitäkin. Mä oon, ei, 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 toi on kyllä niin väärä tapa <laughs> kerää ääniä. Se tarjoaa ihmisille viinaa. Mutta yes. eihän sitä nyt, jos ajatellaan näin karkeasti sanottuna, niin kyllähän monet poliitikkojen vaalilupaukset on tyhjiä lupauksia. Niin on, onko se se, että sä annat niin jollakin... Niin se on yksi on... muun joukosta, niin, totta. Niin, niin et, et silleen, että jos sä juotat jotain, niin onko sekään sitten sen enempää väärin? En mä nyt sano, että ihmisiä pitäisi juottaa, mutta meillä kaikilla on, missä, on niitä mutta... kalastaa niitä niin tapaa, me niitä ääniä. Niin, kyllä mä oon sitä mieltä ollut aina ja on edelleenkin sitä mieltä, että sun pitää vastaa huutuus. Mm. Sanotaan sitten niin tai näin, mutta sitten sun pitää vastaa niin. Niin uutta. No täällä Jooki kommentoi, että Halme voitti paljon, mutta lopulta hän oli itse itsensä pahin vastustaja. Dokumentin pohjalta varman vaikutti siltä, joo. että hänessä oli kaksi varman, puolta. Varman, varman, Ikään kuin hän olisi käynyt nyrkkeilyottelua koko ajan itsensä kanssa. Mm, mm. Aika hyvin sanottu. Aika hyvin, niin, hyvin, niin, hyvin niin. tiivistetty, että se lopullinen isku tuli omasta kädestä. Just niin. mm. Valitettavasti. Kyllä. Mutta on varmaan aika monellekin tuommoiselle tämän kaltaisen lopun saava hahmo on se muusikkotaiteilija, tavallinen kansalainen tai urheilija, niin kyllä se samanlainen sisäinen taisteluhan siellä käydään. Et Tonin on ollut vaan tosi julkinen ja oikein Ja se, mikä siitä tekee vielä hurjaa, on se, että kun hän on fyysisesti ollut niin julmetun lihaksikas ja se presens ollut näyttävä, että miten hän on sitten ollut sisäisesti niin heikko. Mm, mm. Se on hämmästyttävää ja mm, käsittämätöntä. Mm. Siinä, Siinä on ristiriita. Niin, siellä on jokaisen sisällä kuitenkin se pieni, pi, pieni herkkä poika, mm. jonka ulkopuolelle on sitten jollain tavalla jokainen meistä rakentanut sen kovan kuoren tai jonkinlaisen kuoren. Niin, niitä kuori on niin monenlaisia. Se voi olla se terävä, nopea, sanainen ja nopeälyinen toimittaja tai joku muu hahmo, jolla on joku kuori ja siellä sisällä on kuitenkin. Aika usein ihminen, joka on epävarma itsestään ja ehkä yksinäinenkin ja heikko. Niin, sä viittaat varmaan itseesi. Puhun tietenkin itsestäni. Mr. Padel. Niin, Mr. Padel. Niin, mister... <laughs> kyllä, kyllä. Kuka on sinun elämäsi tärkein ihminen, jos olet sinä niin. itse? S niin, se kuitenkin loppujen lopuksi on kaikki on. tämän oman universumimme keskipisteitä. Niin oli myös Toni Halme ja todella, niin kuin sanoit tuossa hienosti Jaakko, että, että moni vastaava tyyppi on tullut, noussut korkealle, noussut, laskenut lujaa alas. Ja jos mietitään vielä tätä kokonaisuutta, että tästä on nyt 10 13 vuotta, kun Toni Halme kuoli kohta, mm -hmm. niin tässä alkaa olla jo aikaa kulunut sen verran, että hän voi käsitellä aika monipuolisesti. Et liian nopeasti ei voi oikein, me, me ei oikein pystytä, muistan Matti Nykäsen kohtalo, hänkin oli hyvin monenlaista Joo. asiaa mm -hmm. tehnyt, hyvää ja pahaa mm -hmm. elämässään. Ja... Niin se oli muuten paljon samaa, että molemmat on myös ollut perussuomalaisten ehdokkaana. Siis Matti oli jo SMP-ehdokkaana, Matti oli perussuomalaisten valtuutettu tuolla Keski-Suomessa ja Matti pyysi päästä jytkyvaaleihin ehdokkaaksi. Mä sanoin, että mä en ota sua. Miksi et sä ota? Mä sanoin, että se tuhoaa sut. Mä pidän susta niin paljon. Mä en ota sua. Elämä on ihmeellistä. Mä kiitän teitä, hyvät keskustelijat, upeista kommentteista. Kiitos paljon. Uskon, että ollaan kaikki voidaan katsoa Toni Halmeen tarinaa tämän jälkeen vähän viisaampina ja inspiroituneempina. Nyt on aika iltasadun. Ja se tulee tällä kertaa Toni Halmeen teoksesta. Viikingin voimaopas, suoritustekniikat, harjoitusohjelmat ja ravintovinkit. Olen huomannut, että niinä päivinä kun joku asia vituttaa, tulee hyviä treenejä. Salille mennessä saa olla vihainen, Huutakaa vaikka tai kiroilkaa niille raudoille, mutta se viha jää sinne salille, kun puratte sen rautoihin. Puntit ei valita. Kotioloissa voi sitten olla hissun kissun, kun on raukea olo ja on hyvin treenannut. Lisäksi nuorille haluan sanoa, että kyllä joskus saa vituttaa ja silloin on hyvä mennä salille purkamaan se viha puntteihin. Kun on takki tyhjä, ei tule tehtyä mitään tyhmää, kuten rikoksia. Doc Ventures kiittää ja kuittaa. Hyvää yötä. Kiitos teille. Kiitos.